Voisi vaikka pari kertaa kuussa tavata, käydä syömässä ja katsoa elokuvia, pitää kädestä ja vaikka pussailla. Pari kertaa kuussa tavata, käydä syömässä, pitää kädestä. Eli tässä tosiaan tiivistetysti, että mitä aseksuaalisuus on. Ei ole, niin kuin tässä me nähdään, nyt mä keskityn tähän, nyt mä esitän, niin kuin mä keskittyisin tähän kulttuurikriitikon tavoin. Se mitä tämä jäbä, samettiorkide, ja se mitä se tekee, on, että se luo narratiivin, tätä on olla aseksuaali, tässä on se, mitä on aseksuaalisuus. Ei, sä luit 3 tai 4 ihmisen kertomukset siitä, miten se ilmenee niiden elämässä. Vähän niin kuin, jos mä kerron, millaista on olla mies, miten se näkyy mun elämässä, niin se ei näy kaikkien miesten elämässä samalla tavalla. Vähän niin kuin, jos mä kerron, millaista on olla parrakas, niin se ei ole kuvaus kaikkien parrakkaiden ihmisten elämästä myöskään. Se ei ole kuvaus kaikista parrakkaista. Ainoa, mikä mua yhdistää muiden parrakkaiden miesten kanssa varmasti, on se, että mulla on parta. Siinä, missä aseksuaaleja yhdistää varmasti kaikkia, vaan se, että ne on aseksuaaleja. Ja sen ulkopuolella jokainen elää niin kuin yksilöt elää. Koska nyt kun me laitetaan niin kuin seksittömänä eläminen, kun siis sitähän, tai se on se lopputulos, mikä aseksuaalisuudesta tulee, on se, että sä elät ilman seksiä. Niin kun tää laitetaan... Tämä on virheellinen statementti myös. Ei. Myös aseksuaali voi harrastaa seksiä vittu vaikka joka päivä 4 kertaa, jos tekee mieli. Tai jos haluaa. Puhumattakaan siitä, että kun lähdetään puhumaan aseksuaalisuudesta, niin mehän puhutaan myös alalajeista, aseksuaalisuuden sateenvarjo, jonka alle uppoaa myös demiseksuaali, joka haluaa nussia, vaan niitä, joita kohtaa sillä vahva tunneside tai muuta vastaavaa. Aseksuaalisuus ei ole 100% puutetta halusta. Se voi olla myös hyvin tilanne riippuvaista tai ihmiskohtaista. Laajempi keskustelu, että onko sillä luokittelulla mitä todellista merkitystä, onko siinä järkeä, se on sitten laajempi keskustelu. Mä käyn tällä kertaa nyt tätä keskustelua silleen, että kyllä sillä on merkitys, koska mä en jaksa alkaa käymään syvempää vääntöä aiheeseen liittyen. Mutta niinku aseksuaalisuushan ei merkitse sitä, että ei ikinä seksiä. Ja Sametti Orkidea tietää sen kyllä, se vaan valehtelee. Suuntautuminen kuin alloromanttinen. Ja alloromanttinen on ei-aromanttinen henkilö, eli henkilö, joka ei ole aromanttinen. Eli henkilö, joka kokee romanttista vetovoimaa, on alloromanttinen. Ja alloromanttinen ihminen on niin sanotusti se keskivertoihminen. Tavasti on olemassa alloseksuaali. Se on vaan nimitys sille, vähän niin kuin sissukupuolinen on kuvaus sille keskiverto-sukupuolelle. Eli henkilö, joka ei ole aseksuaali, on alloseksuaali. Tästä teatteri menee rikki, kun sä oot silleen, että tässä on termi, joka kuvaa keskivertoihmistä, ja sen tarkoitus on kuvata keskivertoihmistä, ja sä oot siitäkin silleen, ei. Tämä on niin kuin kun ihmiset, niin kuin Elon Musk päätti alkaa bännäämään ihmisiä, jotka kirjoittaa Twitterissä kommenttiin etuliitteen sis, koska se on syrjintä. Saa puhua jostain sen nimellä. Alloromanttinen, eli ihminen, joka on niin sanotusti kaikin tavoin keskiverto, mitä tulee romantiikkaa. Sille on vaan nimitys. Yksi mun oire on tämä mun sukupuoli-identiteettisekoilu. Myös se on seurausta siitä, että mun emotionaalinen elämä oli tosi vasta sekaisin. Se oireili myös sillä, että musta tuntuu, että mun niinku seksuaalinen ja romanttinen suuntautuminen... Okei, ja mä menee taas siihen, että kerron, minkä takia tässä asiassa on ongelmia, ja sitten se käyttää itseään esimerkkinä jälleen kerran. Me ollaan käyty jo onneksi läpi se, minkä takia se ei ole validi, joten mä voin vaan skippaa tämän ulinan siitä, kun minun elämä on niin raskasta. Tarkoittaa sun sitä, että minkälaista, tai mihin sukupuoleen sä koet romanttista vetovoimaa. Ja nyt kun tosiaan tämän aiheena on... Sä et koe romanttista vetovoimaa. Sulla on romanttista vetovoimaa. Sulla ei olla toisella ihmisellä teidän välillä romanttista vetovoimaa. Sä koet romanttista vetoa. Aspekti. Nyt tää alkaa olla niin pikkumaista, että mä ihan tosissaan... Mutta ymmärretään, niin kuin seura tekee kaltaisekseen. Musta tulee pikkumainen sen takia, koska mua vituttaa tämmönen ihme nillittäminen maailman pienimmistä marginaalisista asioista.
Niin kuin se vaan jatkaa. Eli viehättymättömyyden spektri, niin aromanttiset suuntautumiset on siis sellaisia romanttisia suuntautumisia, joissa ei ole sitä romanttista vetovoimaa. Et sit jos me hypätään sit, niin vielä syvemmälle kaninkoloa ja ruvetaan sit käymään läpi sellaisia suuntautumisia. Et, niin kuin mun pikkumaisuus on aivan täysin perusteltu tässä kohtaa. Mä oon kuluttanut tähän 2,5 tuntia nyt. Mietin sillä, että en muista lapsuudesta aseksuaali herättävän mitään suurempia tunteita verrattuna esim. Homoihin, että onko tämä samettiorkidean oma juttu vai suurempikin asia. Niin no siis kyllä niin kuin aseksuaalisuus on oikea juttu, että lähinnä mua kiinnostaa se, että mitä samettiorkidea päättää siitä lähteä moraalipanikoimaan. Niin kuin maailmassa on, jos me halutaan ajatella, seksuaalisukupuolivähemmistöt on niin kuin jollain spektrillä vaarallisia, niin aseksuaalien pitäisi olla niitä, joista kukaan ei välitä, koska ne on vain ihmisiä, jotka haluaa nussia. Niin se niin kuin mitään. Niin kuin, sä et voi keksiä mitään moraalista pahaa, ellet sä oot silleen, niin kuin, että täytyy lisääntyä. Mutta niin kuin silloinkin aseksuaali voi olla sille, joo, kyllä me voidaan nussia, vaikka mulla ei ole mielihaluja. Mä haluan sen lapsen silti. Mutta niin kuin, mä kiinnostaa tosissaan, että minne asti se nyt menee tämän asian kanssa, koska niin kuin ymmärretään, että pohjatietona se, minkä takia oikeistokonservatiivi, pandit, Sametti Orkidea, the ex-trans-mies on oikeasti vaan vitun edgy lesbonainen, joka tykkään jostain Sebastian Tynkkysestä yömäs. Ymmärretään, että se minkä takia se alkaa puhua aseksuaalisuutta vastaan on vaan ja ainoastaan, koska tämä on vähän kulttimenoa, ja toinen on, että koska oletettavasti kun sitä katsoo muutama persu tai persumielinen mies, niin on iloisia, kun Sametti Orkidea sanoo, että naisella ei voi olla mitään oikeaa syytä olla haluamatta nussia. Se on se lähtökohta, mistä mä lähden liikkeelle, koska aina silloin tällä, kun näkee, että joku puhuu siitä, puhuu aseksuaalisuutta vastaan, niin ne puhuu sitä vastaan just silleen, että sä oot hullu vaan, jos sä oot halunnut nussia. Ja ainoat, jotka hyötyy siitä jollain tapaa, että joku ajattelee näin, on miehet, jotka ei saa pillua tarpeeksi. Okei. Okay. No en mä halua tahallisesti valehdella, niin no, mutta onko se valehtelu toisaalta, jos se tekee vahingossa? Ei salee oo, joten onko muuta mahdollisuutta kuin valehdella tarkoituksella? Ymmärrän kaikkia täällä paitsi itseäni. Hyvä AA, hyvää työtä. Ryökälle sanoo, se oli vitsi, sori, kirjoitusvirhe, sori, saat anteeksi. Mulla on sylissä lämpöpatteri muksulla tasan 40 astetta lämpöön. No hyi, saatana. Sillähän voisi vaikka lämmittää pesuveden. Mä oikeastaan oon täällä, mutta pitää mennä käymään apoteekissa ja haudassa. Niihin kerkee chattaa. Haudassa täytyy käydä. Okei. Nannalla villimmät päivän pläänit. Haudassa käynti ja apteekissa käynti. Mutta eipä se mitään. Okei, mutta pitäisikö meidän aloittaa? Ollaanko me valmiita aloittamaan? Olli, tuleeko tämä olemaan ärsyttävää? Kyllä, tosi ärsyttävää. Tosi ärsyttävää. En tule varmaan ole tänään chatissa hirveän aktiivinen, kun sattuu. Pitää katsoa, pitääkö lähteä ihan päivystykseen. Lähe päivystykseen, niin kipu helpottaa. Tsemppiä pinja kipeän hampaan kanssa ja tsemppiä pohtis kipeän lapsen kanssa. Tarviiko joku muu nyt vielä nimellisesti niin kuin suoraan osoitettuja tsemppejä? Nyt jos kaipaa tsemppiä elämään, niin nyt saa sanoa minälle myös tsemppiä, koska vitun paskat vieraat. Iida kaipaa tsemppiä, mutta mä en tiedä minkä takia. Mutta Iida tsemppiä. Missä mun tsempit? Höökmanen tsemppiä. Ei valoa tunnelin päässä tsemppiä. Heikille tsemppiä. Okei, ollaanko me valmiita? Tsemppiä lauantai-oraiskaan kaikille. Mankipoika tarvitsee tsemppiä, koska burnout. Mä mietin vaan, kun sulla on manki, niin tarkoittaako burnout nyt sitä, että sä oot niinku loppuun palannut, vai että sä burnaat mankilla? Mutta tsemppiä molempiin tarvittaessa. AAlle tsemppiä.
Högman niin ei lääkkeitä, niin voi huonosti tsemppiä siihen. Iidalle tenttiinä muuttoon tsemppiin. Annalle hinkuskeen tsemppiä, Reiskalle tsemppiä, koska sillä on kylmä. Ja stadin revityimmälle Akulle tsemppiä Ripuliin. Pääsinpä kerrankin chattiin, en ole aiemmin uskaltankaasti kirjoitella, aika nautiskella livestä. No hei, tervetuloa ja hienoa, että uskalsit. Ai ai. Okei, okay, en tarvi tsemii, on vitun voittaja. Okei, okay, Masto tsemppii sulle maniaan. Ok. Muista hakea apua ajoissa. Okei, okay, no niin. Lintuselle tsemppiä huomiseen, kun joutuu matkustaa 4 tuntia Helsinkiä ja sitten aamulla takaisin kanssa suoraan junasta töihin. Ja Lurjukselle visvasyylään tsemppiä kanssa. Nyt mä lopetan tsemppien antamisen, koska mä joudun antaa niitä ilmeisesti tosi paljon. Mutta hei, tsemppiä kaikille. Kaikki tarvii varmasti tsemppiä, joten tsemppiä ja tsempatkaa myös. Okei. Okay. Tota se hoitaja käydä selittää salaliitto, niin onko se hoitaja vielä juutalainenkin? Oletko kuunnellut paljon Kanye Westia? Okei, aseksuaalisuus, kun halujen puutteesta tuli kokonainen skene. Tämä kestää 1,5 tuntia, tämä toinen kestää 1 tunti ja 10. Mutta me valitsimme aiheen. Oikein mahtavaa iltaa kaikille ja tervetuloa tämän iltaiseen striimiin. Kiitti. Tänään on tosiaan aiheena aseksuaalisuus. Sametti Orkidea Based tietää, että se on striimi eikä live. Eli mitä aseksuaalisuus on ja miten siitä on tullut? Ja hei, by the way, disclaimer. Mä en ole todellakaan paras ihminen antamaan tähän nyt liittyvää asiakritiikkiä. Koska mitä tulee aseksuaalisuuteen, niin joo, yleinen tietämys mulla. Mutta niin ei mitään semmoista superspesifiä. Et chatti voi nyt ojentaa paitsi minua, niin myös Sametti Orkidea, kun sanotaan tyhmää. Etenkin jos Sametti Orkidea sanotaan tyhmää ja mä en huomaa, niin sanokaa. Chatti, pitäkää minut varpaillani. Ja Sametti Orkidea myös. Tämän niin kutsutun sateenkaariskenen sisällä kokonainen oma skene, jossa on oma lore. Mutta ennen kuin aloitellaan, niin mä jälleen kerran kiitän kaikkia uusia klubilaisia. Teidän jäsenyysklubissa oikeasti auttaa tätä mun kanavaa. Kiitos. Tämä on vähän niin kuin, kun mä annoin teille tsemppiä. Valmistelemissa materiaaleissa tänään. Ja ensi viikolla jatketaan tästä aseksuaalisuudesta. Sori, mä vähän kelailen. Based. Tiedättekö te mitä? Eikä poika repäsee. Mulla on tässä Megistä. Ja ihan vaan tämän videon tähden, koska mä haluan antaa kaikille mun seksin vihaa ja tilaajille rakkautta, niin mä täytän mun aseksuaali Pride mukin Megiksellä ja joon Megistä mukista. Hyi vittu, ei oikeasti olisi pitänyt. Nämä on niin sanottuja impulssiongelmia, mitä vaahto on niin kuin ollut, hyi perkele. Mut hei, annetaan palaa. Let's go. Kaikilla asioilla tässä sateenkaariskenessä myös aseksuaalisuudella on oma lippu. Based. Mä en tiedä, miksi oli hauskaa. Joo. Mut vissiin se oli. Eli keskustellaan nyt ihan ensimmäiseksi tosiaan siitä, että mitä aseksuaalisuus on. Ja sillä tosi lyhyesti ilmastuna. Anteeksi, mikä yrittää piilottaa, ei onnistu. Aseksuaalisuus tarvitsee. Mikä tää on? Onko tämä nyt se, me kuitenkin katsottiin se yksi omistettu nainen Tubukästissä, jolla oli se kaulapanta. Onko tämä, kuvastaako tämä kaulapanta sitä, että Sametti Orkidea on oikeistokonservatiivien talutushihnassa, ties vaikka, symboloisi? Tarkoittaa seksuaalisten halujen puutetta. Eli ihminen, kuka on aseksuaali, se ei tunne seksuaalista halua. Ja tämä on sillai tiivistettynä, että mistä tässä hommassa on kysymys. Mutta tämä ei jää sitten lopulta ihan näin yksinkertaiseksi sitten kuitenkaan, minkä tulette näkemään kohta. Mutta lyhyesti ilmastona siis aseksuaali ei tunne seksuaalista halua. Ja aloitetaan lukemaan muutamia aseksuaalien kertomuksia itsestään, että miten he itse on kuvailleet Based tätä heidän aseksuaalisuutta. Ja mä kaivelen nyt täältä pari tällaista. Mä oletan, että se menee about näin. Mä en halua nussia.
Mä veikkaan, että se liittyy siihen jotenkin. Mä veikkaan, että se on semmoinen yleinen sanoma. Vanhaa lehtijuttua. Mulla ei tee mieli nussia, mä en halua nussia. Mä veikkaan, että se on yleinen sanoma ja sitten jotain hajontaa, mutta katsotaan. Tuossa on muuten description boxissa on linkattuna kaikki tämän iltaiset materiaalit. Et jos haluat itse mennä lukemaan lisää juttuja, niin Setassa toimii sellainen kuin aseksuaalisuustoimikunta. Et kyllä, Setassa on ihan erikseen aseksuaalisuustoimikunta. Niin he on tuottanut sellaisen infopaketin aseksuaalisuudesta. Niin se on linkattuna tuossa description boxissa. Niin sen tietopaketin siellä ihan lopussa on sellainen tosi pitkä linkkilista, jossa on mediajuttuja aseksuaalisuudesta. Ja ne on aika sillai... Anaaliseksuaalisuus. Aseksuaalit itse kertoo heidän omia kokemuksia. Mun mielestä nämä on aika hyviä tiivistelmiä siitä, että mitä aseksuaalisuus on. Joten aloitetaan tällaisesta City-lehdessä olleesta jutusta, joka on ilmestynyt vuonna 2010. Sipilä, tässä kohtaa Sipilä. On huomannut, että tämä aseksuaalisuusskene ei ole uusi. Tämä on ollut olemassa aivan iät ja ajat. Mutta se, mikä on uutta, on se, että se on liittynyt tähän sateenkaari-juttuun, kun aikaisemmin se ei ollut siellä, se oli semmoinen oma skeneensä. Ja lisäksi uutta on sitten se, että minkälaisiin sfääreihin sitten ne teoriat on sitten nykyään mennyt. Mitä vitun teoriat? Aseksuaalisuuden teoria. Mä en tarvitse teoriaa ymmärtämään, että jollain teen mieli nussii. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti se aseksuaalisuuskene ja sen sellaiset perusmääritelmät tai peruskäsitteet on ollut oikeasti olemassa tosi kauan. Ja tämä juttu on tosiaan vuodelta 2010. Ja tässä puhuu 25-vuotias Alexa, joka sanoo, että olen ihan pienestä pitäen tiennyt, että minussa on jotakin. Hyi vittu, Alexa täyttää tänä vuonna tai ensi vuonna 40. Mä oon niin pahoillani, Alexa. Toivottavasti sä et näe tätä ja tajua, että sä oot vanhentunut. Erilaista. Ja nyt jos mä laskin väärin, niin haastakaa paskaa, älkääkö sanoko sitä. En ymmärtänyt neitsyysvillitystä, enkä sitä, kun kavereilla oli poikaystäviä. En oikein ymmärrä, mitä muut ihmiset tuntevat tuntiessaan seksuaalista vetovoimaa. En tiedä, millainen tunne se on. En ole itse koskaan tuntenut seksuaalista halua. En kykene ymmärtämään, miltä sen pitäisi tuntua. Tämä on semmoinen juttu, mistä mä olen... Ihan jees. Tämä on tosiaan itse kuullut aseksuaaleilta jo siis joskus 15 vuotta sitten. 15-20 vuotta sitten. Aika yleinen luulo on, että yksikään aseksuaali ei tunne yhtään seksuaalista vetovoimaa. Se on totta, se on hyvin yleinen harhaluulo. Mä luulen, että me tänään varmaan paneudutaan siihenkin. Aseksuaalisuus on seksuaalisen suuntautumisen muoto, jossa ihminen kokee hyvin vähän tai lainkaan seksuaalista vetovoimaa toisia henkilöitä kohtaan, kyllä. Mä luulen, että me upotaan siihen varmaan tänään enempi, mut kyllä, olet aivan oikeassa. Eli he oli ihmisiä, jotka ei edes ymmärrä, että mitä seksuaalinen halu tarkoittaa niin kuin lähtökohtaisesti. Että heillä ei vaan ole sitä olemassa, sitä halua. Ja tässä samassa jutussa puhuu myös toinen henkilö, sellainen kuin Henrik. Mikään ikäinen tämä Henrik oli? Oliko tämä 27-vuotias tai jotain? Mutta Henrik sanoo, alkaa siis, että Henrik ei myöskään ole koskaan tuntenut seksuaalista vetoa. Henrik on erakko luonne ja viihtyy mainiosti yksikseen kotona tietokoneen ääressä. Hyvä Henkka. Kaikki hänen kontaktinsa muihin ihmisiin tapahtuvat tietokoneen tai puhelimen välityksellä. Henkka on minä 20 vuoden päästä. Ja Henrik sanoo, että seksuaalisuutta pitää selittää. Tai 2 vuoden päästä. Ihmisille. Toiset uskoo, toiset ei. Mitään kovin negatiivista palautetta ei ole tullut. Aseksuaalithan eivät tee mitään. Kuinka kellään ihmisellä voisi olla jotain sitä vastaan, että minä en tee mitään? Se, mistä jään vaille, ei haittaa minua. Ihmiset pitävät eri asioista. Jos minä en pidä jostain... Veikkonen aikamoinen sanoo, ja sitten jotkut on valmiita muokkaamaan biologiaa, koska ei ymmärrä, mitä sukupuolta edustaa, mutta ei vaan haluta sitä faktaa myöntää, että on vaan mies ja nainen, ja mies kykenee siittämään, ei mun kamera tökkii, perkele, siittämään, ja mies ja nainen synnyttämään. Niin, mutta Veikkonen aikamoinen, todellinen kysymyshän nyt on, että haluaisitko tulla juttelemaan mun kanssa? Mistä joku toinen pitää, eihän se ole minulta lainkaan pois. Jos joku saa kauheasti irti siitä, että katsoo pornoa, niin siitä vain minun puolestani. Toiset tykkäävät eukon kannosta, minä en oikein tykkää siitäkään. Ei Aha. se ole minulta pois, jos joku kantaa eukkoa. Meni. Näinpä näin. Eli Henrik tosiaan toteaa, aseksuaalit eivät tee mitään, mitä niin kuin tulee seksuaalisuuteen. Ei. Henrik, vai mikä olikaan, Henkka totesi, että hän ei todennut, että kaikki aseksuaalit. Hän totesi, että hän puhui omasta kokemuksestaan. Ja sitten vilkaistaan toista mediassa ilmestynyttä juttua. Mä löydän sen täällä. Tämä on Ilta-Sanomissa. Tämän jutun otsikko on, että tämän takia olen ikineitsyt. Ja tässä tämä on myös muuten linkattuna tuossa description boxissa. Jos haluat lukea nämä koko jutut, niin ne löytyy tuolta linkeistä. Ja tässä puhuu 28-vuotias Ilkka. Ja tämä on muuten vuodelta 2012, tämä Ilta-Sanomien juttu. Että tämäkään ei ole mikään uusi juttu. Joo, eli 28-vuotias Ilkka
Ilkka on omasta mielestään heteroromanttinen aseksuaali, eli ihminen, jota seksi ei ylipäätään kiinnosta. Hän ei ole koskaan ymmärtänyt, mitä kiehtovaa sukupuolielimissä on. Ja Ilkka sanoo, en kuitenkaan tunne olevani sukupuolisesti kylmä. Mä en ole aseksuaali, mutta mä silti koen, että sukupuolielimissä on mitään kiehtovaa. Ehkä niinku anatomia sinänsä kiehtovaa. Anatomia yleisesti ottaa kiehtovaa, mutta niinku mitä tulee siihen, että, tai niinku sanotaan näin, että mä kykenen irrottamaan mun seksuaalisen halun ymmärryksestä, että toinen on yksi random uloke nahkapussi, oikeasti vähän niin kuin kahtiin jaettu yksi nahkapussi, jossa on karvoi vielä. Ja niin kuin, tosi ei viehättävä. Ja toinen on semmoinen niin kuin, mikähän olisi pillulle hyvä kuvaus? Niin kuin semmoinen niin kuin kaikki, se niin kuin riippuu paljon vaan siitä, että niin kuin missä asennossa. Mutta niin kuin, joko se on vaan niin kuin vako, tai sitten se on semmoinen vähän ryppyinen ja vähän kummallinen. Millähän sanaa sitä pitäisi kuvata, mitä se on? Niin kuin mä tykkään lihalompakosta, se on hauska kuvaus. Se on niin kuin sinänsä ihan osuva kuvaus pillolle. Mutta niinku ei samalla tavalla kirjaimellinen kuin se mun kullikuvaus. Niinku eihän niissä niinku sinänsä ole mitään, niinku, mistä pitäisi ajatella, että noissa on oikeasti jotain viehättävää. Mutta niin, jatketaan. Mä vaan jäin miettimään, mutta jatketaan. Tunteita naisia kohtaan. Haluaisin olla jonkun lähellä ja suudella, mutta en mennä sänkyyn. Ilkka toivoisi vielä löytävänsä aseksuaalin kumppanin. Parisuhteessa olisi tärkeää tunteiden jakaminen ja keskustelu. Poimuinen kurttu, kiitos. Sitten puhuu 30-vuotias Saara. Saara kaipaisi parisuhdetta, mutta ilman paineita siitä, että kohta täytyy suudella tai alkaa harrastaa seksiä. Jännä, että oikeistokonsultti on sitä mieltä, että kaikki ovat yksilöitä ja kollektivismi on pahasta, mutta sitten jos joku kertoo, miten hän kokee seksuaalisuutensa tai sukupuolensa, niin se määrittelee sitten kaiken. Niin, se on hyvä kysymys. Individualismi on päivän sana, paitsi silloin, kun joku on individualisti tavalla, josta sinä et oikein tykkää. Se on totta. Olen seurustellut pari kertaa, mutta en ole koskaan mennyt sänkyyn, Saara kertoo. Jostain kumman syystä homma ei vaan kiinnosta. Suutelu saa oksennusrefleksit toimimaan. Ihan sitä. Ei sillä, etten olisi kiinnostunut miehistä, mutta tiedän, miten parisuhteessa käy. Kaikki miehet tuppaavat haluamaan vain seksiä. Haluaisin vain istua sohvalla ja halata. Sitten vilkaistaan tämmöistä. Jos sulla tulee oksennusrefleksi suutelemisesta, niin mä en ottaisi sitä korrektina kuvauksena siitä, että millaista on olla aseksuaali, koska mä en usko, että sillä on mitään tekemistä aseksuaalisuuden kanssa. Että suuteleminen aiheuttaa oksennusrefleksin. Jos ei suutelemisessa itsessään ole mitään seksuaalista myöskään. Tai niinku, mä voin antaa aivan täysin seksuaalittomia suukkoja. Että se kuulostaa nyt enemmänkin siltä, että sulla on jotain tosi, tosi suurta biiffiä, vaan niin kuin eritteiden kanssa tai jotain. ...juttua, jonka otsikointi... Siis saako ihmisillä olla omia mielipiteitä ilman, että vedetään herneen nenään, mutta tieteellinen fakta ei ole mielipide. Tsemppii niille, ketkä ei ymmärrä faktoja mielipiteiden eroja. Veikkonen aikamoinen, kuka sua nyt on syrjinyt? Kuka sua syrji, kuka sua satutti, kuka sanoi sulle, että sulla ei saa olla omia mielipiteitä? Mikä on tämä uhriutumismentaliteetti? Aivan täysin vapaasti oot saanut chattiin kommenttia laittaa. Kuka on sinua nyt syrjinyt? Mistä tuli paha mieli? Ja minkä takia se ei ole minun syytä, vaan ex-tyttöystävän? Jatketaan. Jatketaan, mä sanon. Aika hauska. Ja kuvastaa ehkä nykyaikaan aika hyvin. Ja tää on Ylen sivuilta. Viimeinen perversio. Onko meillä oikeus olla haluamatta? Based. Viimeinen perversio. Ja tää on itse asiassa dokumentti, tämmönen joku sarja. Älä se ole kynsi. Missä on tosi paljon ihmisten haastatteluja. Ja tässä haastatellaan 35-vuotiasta Henneriä. Joo, 35-vuotias Henri, joka
Ainakin kuvan perusteella on sama henkilö kuin joka on Setan sivuilla ollut. Tuossa on linkattuna tuossa description boxissa Setan aseksuaalisuussivu, niin siinä on kuva sellaisesta jäpästä, jonka nimi on Henry, ja hän on ihan Veikkonen aikamoinen. Nyt jos sä et tuu juttelemaan mun kanssa, niin mä tituleeraan sut ikuisiksi ajoiksi pelkuriksi. Tule juttelemaan mun kanssa, Veikkonen aikamoinen. Mä haluan selittää sulle asioita. Mä näköinen kuin tämä tyyppi tässä Ylen jutussa, joten mä oletan, että kyseessä on sama henkilö. Ja se Setan Henry on myös mukana siinä Setan aseksuaalisuustoimikunnassa, niin mä nyt oletan, että on kyseessä sama henkilö. Eli tosiaan Henry, 35V. Henry on tohtori koulutettava IT-alalla ja määrittelee itsensä heteroromanttiseksi apothiseksuaaliksi. Eli hän kaipaisi jonkinlaista romanttista ihmissuhdetta, mutta seksiin hän suhtautuu torjuvasti, jopa hieman pelokkaasti. Tulevaisuudelta Henry... Itse aseksuaalina en tunne mitään halua suudella, vaikka pusut on ihan fine, mutta jos pitäisi mennä pidemmälle, mulla tulee epämukava olo ja tätä on jollain aseksuaalilla. En mä sitä epäile. Mutta niin kuin, mitä tekemistä aseksuaalisuuden kanssa on sillä, että tulee oksennusrefleksi suutelemisesta? Se on se, mitä mä tässä nyt yritän poimia. Niin kuin, oksennusrefleksi on niin spesifi reaktio suutelemiseen, niin kuin pussaamiseen. Sitä mä kyseenalaistan. Tai siis niin kuin, mä voin pussata silloin, kun mulle ei tee mieli pussata, ja mulle ei tule oksennusrefleksiä myöskään. Mä voin syödä... kinkku kiusausta, vaikka mä inhoon sitä, eikä muutu siitäkään oksennusrefleksiä. Mut sit taas, jos mä näen ulostetta jossain, missä sitä ei olisi tarkoitus olla, niin sit mulla tulee oksennusrefleksi. Mä lähinnä yritän hakea vaan niinku sitä mahdollista linkkiä nyt aseksuaalisuuden ja oksennusrefleksin välillä. Kaipaisi tyttöystävää, jonka kanssa voisi... Onko pussaaminen sun mielestä seksuaalista vai ei? Se on seksuaalista, jos se on seksuaalisessa kontekstissa. Muuten ei. Keskustella itselle tärkeistä asioista, esimerkiksi ihmisoikeuksista. Ihan niin kuin mikä tahansa koskettaminen. Joko se on seksuaalista tai sitten se ei ole. Tieteestä. Voisi vaikka pari kertaa kuussa tavata, käydä syömässä ja katsoa elokuvia, pitää kädestä ja vaikka pussailla. Pari kertaa kuussa tavata, käydä syömässä, pitää kädestä. Eli tässä tosiaan tiivistetysti, että mitä aseksuaalisuus on. Ei ole, niin kuin tässä me nähdään, nyt mä keskityn tähän, nyt mä esitän niin kuin mä keskittyisin tähän kulttuurikriitikon tavoin. Se mitä tämä jäbä, Sametti Orkidea, se mitä se tekee on, että se luo narratiivin, tätä on olla aseksuaali, tässä on se mitä on aseksuaalisuus. Ei, sä luit 3 tai 4 ihmisen kertomukset siitä, miten se ilmenee niiden elämässä. Vähän niin kuin, jos mä kerron, millaista on olla mies, miten se näkyy mun elämässä, niin se ei näy kaikkien miesten elämässä samalla tavalla. Vähän niin kuin, jos mä kerron, millaista on olla parrakas, niin se ei ole kuvaus kaikkien parrakkaiden ihmisten elämästä myöskään. Se ei ole kuvaus kaikista parrakkaista. Ainoa, mikä mua yhdistää muiden parrakkaiden miesten kanssa varmasti, on se, että mulla on parta. Siinä, missä aseksuaaleja yhdistää varmasti kaikkia, vaan se, että ne on aseksuaaleja. Ja sen ulkopuolella jokainen elää niin kuin yksilöt elää. Jatketaan. Mutta mä vilkaisen tässä kohdassa kommentteja, ennen kuin jatketaan eteenpäin. Hyvä. Lue sun kommentit. Viimeinen perversio. The last perversion. Your final challenge. LGBT final boss. Pelottaa, mitä me saadaan kuulla. No itse asiassa tänään ei varmaan ole kauhean pelottavaa, että ensi viikolla on se pelottava pääty sitten luvassa, kun tosiaan ensi viikolla sukelletaan sitten siihen syvään päätyyn. Ja tänään käydään vähän enemmän tällaisia perusasioita. Aha, no mä sit kiinnosta. Olen 33-vuotias neitsyt, joka ei ole koskaan kokenut seksuaalista vetovoimaa ihmisiä kohtaan, enkä ole koskaan rakastunut. Taustalla on varmasti monta syytä, ja yksi niistä on autismi. Okei, mutta eikös esim. Lapsen seksuaalikasvuun kuulu se, kun pidetään kädestä, pussataan, ihastutaan isiin tai äitiin ja niin edelleen. En tiedä, tajuuko kukaan mitä horisen. Mä en ainakaan tajuu. Mutta jos joku tajuu, niin voi täsmentää. Mä haluaisin ymmärtää, mutta mä en ymmärrä. Joo, kyllä. Kun tiedättekö lukee noita aseksuaaliksi itsensä kokevien ihmisten tarinoita, siis sekä näitä vähän vanhempia tarinoita että näitä uusia, niin niistä mun mielestä moni kuulostaa autismilta. Niin kun ne ihmiset, kun ne kuvailee... Tämä on tämä uusi meemi. Et kun sä kuulut seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön,
sä et oikeasti kuulu, vaan sä oot oikeasti vaan autisti. Tää on se uusi meemi, koska on tosi vaikea tunnistaa, että tekeekö mieli nussia vai ei. Se ei voi olla se, että joku ihminen vaan kroonisesti ei halua nussia, vaan sen on pakko olla autisti. Ja niin kuin, ne voi olla autistei. Kaikki aseksuaalit voi vaikka olla autistei, miksei. Mutta se ei poista sitä, että ne on edelleen myös aseksuaaleja. Veikkonen aika monen sanoo, Olli, olet persoona, että on aivan se ja sama, mitä sinun kanssa keskustelee. Muut on automaattisesti väärässä, kun sä vänkäät, niin ei ole siksi tietystä aiheesta järkeä tulla keskustelemaan. Niin, mutta Veikkonen aikamoinen, mun mielestä sinä syyllistyt meistä kahdesta niin kuin suhteellisesti paljon enemmän siihen, että en voi olla väärässä. Koska niin kuin, mä oon, totta kai mä puolustan niitä kantoja, joissa mä oon aina pysynyt sillä informaatiolla, mitä mulle on tarjolla. Mutta niinku sehän on sama, mitä sä teet. Sä oot siellä nyt öyhöttämässä siitä, että mitä on mies ja nainen. Ja sä et suostu tulee edes juttelemaan siitä. Niinku ero meidän kahden välillä on vaan se, että mä oon avoin juttelemaan. Sinä et oo. Sä haluut vaan öyhöttää. Ja sit esittää, että sä yritetään sensuroida. Vaikka niinku viittavalle jokainen vaan kokonaan skittas sun kommentin. Jatketaan. Että minkälaisia ihmisiä he on, niin se mun mielestä kuulostaa altistaa. Ja ellen ole ihan täysin väärin ymmärtänyt, niin itse asiassa tämmöinen... Okei, mun täytyy ikävä kyllä nyt lukea nämä kommentit tästä kanssa vielä, sori. Vittu, Ablaze ei ollut tällä kertaa bingokortilla, mutta niinpähän se vaan sieltä Sametilta pätkähti perkele. Aseksuaalisuus onkin autismiseksuaalisuus. Mitä muistaa jatkossa? Totta, siitä tulee A. Mä oon aina miettinyt, mistä se A tulee. Se on hirveätä, kun trans- ja queer-identiteettejä epävalidoidaan autismilla, satuttaa sekä autisteja että trans- ja queer-ihmisiä, tee queer-autisti. Niin, kuten tuossa humanisti Dildo sanoi, se on aika vahva ableismi olla sille na, sä et oo aseksuaali, sä et oo trans, sä oot vaan vittu autisti. Ja niin kuin, sit esitetään, että me eletään edelleen niin kuin vuotta 89, kun me ajateltiin, että autisti on ihminen, joka ei osaa solmi kengän nauhoja. Tänä päivänä me ymmärretään jo silleen, että hei, jäbä autisti, ja silti meni kengät hienosti jalkaan. Ihminen ei koe mitään seksuaalista tai romanttista vetoa toisia ihmisiä kohtaan, niin on itse asiassa autismin yksi aika yleinen piirre. Eli tämmöinen mun ymmärrykseni mukaan ei ole autisteilla millään tapaa niin ennenkuulumatonta. Jotenka mun mielestä... Siis mikä ei ole ennenkuulumatonta? ...romanttista vetoa toisia ihmisiä kohtaan, niin on itse asiassa... autismin yksi. Niin se, että autistit ei halua nussia muita, on tyypillistä. Okei, no mä en ole nähnyt sitä ikinä missään niin kuin, diagnoosikortissa, yksi diagnostisista kriteereistä on se, että sä et halua nussia, mutta niin kuin, hei, toki miksi ei, mutta niin kuin, jälleen kerran, vaikka joku olisi autisti, niin sehän nyt ei poista niin kuin seksuaalielämään liittyviä preferenssejä. Jos ei tee mieli nussiin, niin sitten ei tee mieli. Ja sitten sä oot määritelmällisesti todennäköisesti aseksuaali. Aika yleinen piirre. Eli tämmöinen mun ymmärrykseni mukaan ei ole autisteilla millään tapaa niin ennenkuulumatonta. Mitä sitten? Mielestä... Tämä ei liity nyt niin kuin diagnostisiin kriteereihin millään tapaa, mutta vaikka liittyisi, niin mitä sitten? Että tästä aseksuaalisuudesta tehdään tämmöinen kauhean iso skene, kun kuitenkin se koko asia selittyisi monen ihmisen kohdalla autismilla. Eli toisin sanoen... Ei se selity autismilla. Mikä selittyy autismilla? Näytä mulle joku neurotyyppi. Mitä ne onkaan, ne tyypit, jotka tutkii neurojuttuja. Mitä ne on, neurotyypit? Mä sanon niitä neurotyypeiksi nyt. Sanokaa sille... Hei, selittyykö aseksuaalisuus autismilla? Ja kattokaa, kun se nauraa teille päin naamaa, sanoo, no ei tietenkään selity. Mutta tämä on tätä, kun voi vaan keksiä juttuja. Eikä tämä ole mitään, että Sametti Orkidea olisi keksinyt taas originaal Sametti Orkidea juttu. Me ollaan huomattu ennenkin, että se käyttää paljon tätä narratiivia, mikä ollaan luotu Jenkeissä. Ja se tuosta tänne, niin kuin hän olisi se, joka on keksinyt nämä.
Tosiasiassa tässä ei ole mitään originaalia, tämä on vaan Suomessa aika harvinaista. Sametti Orkidea vaan tykkää katsoa jotain Blair Whitea ja Matt Walshia. Sen takia sanoo näitä juttuja. Tällainen ilmiö, jota kuvataan neurologi, on itse asiassa autisteille aivan normaalia. Vai mitä mieltä te olette tästä? Mä oon nimittäin, on siis tosiaan lukenut aseksuaalien kertomuksia itsestään jo joskus 15 vuotta sitten. Ja mulle jäi erityisesti mieleen yksi juttu yhdestä kirjasta. Mä luin joskus 19-vuotiaana, siis tästä on todella kauan, kun mä lukenut sen kirjan. Kiinnostuin psykologiasta siis jo tosi nuorena. Ja on eräs sellainen tyyppi, joka on ammatiltaan psykologi, Oliver Sacks, nimeltään Oliver Sacks. Joka jäbä kiinnostunut. Jäbä kiinnostunut psykologiasta jo tosi nuorena. Ja silti koko sen somesisältö perustuu siihen, että tulkitsin itseni virheellisesti mieheksi, sain siihen hoitoa ja nyt elämäni on pilalla tai jotain. Kiinnostuin psykologiasta ja niinku maailman simppelein juttu. Olenko minä mies, olenko minä nainen? Se meni pieleen. Ja sen jälkeen se on kantanut tätä niinku ristin kaltaisesti, mutta myös kuin asetta vyöllä. Niin kuin mun on tosi vaikea ottaa Sametti Orkidea millään tapaa tosissaan, koska se on vaan ihminen, joka on kämmännyt, ja se kantaa siitä kaunaa kaikille muille. Sen sijaan, että hän ottaisi individualistina vaan vastuun omasta kämmäämisestä. Niin hän kirjoitteli sellaisia kirjoja, joissa hän kertoo erilaisista potilaskohtaamisista, joita hänellä on ollut hänen uransa varrella. Niin mulle jäi erityisesti mieleen nyt sellainen tarina siitä kirjasta, jonka nimi itse asiassa on Antropologi Marsissa. Siinä se kirjan nimi siis on Antropologi Marsissa. Olette ehkä kuullut, että mä oon itse käyttänyt tätä sanontaa Antropologi Marsissa. Mä oon oppinut sen tästä kirjasta. Ja wow. Se henkilö, joka käytti itse itsestään tätä tämmöistä nimitystä Antropologi Marsissa, oli autistinen nainen, joka ei yhtään ymmärtänyt, että miten ihmiset toimii. Ja hän oli yksi tämän Oliver Sacksin potilaista ollut. Ja tämä nainen oli lapsena ollut siis, että hän oli hyvin, hyvin autistinen, siis niin kuin syvästi autistinen. Nykyään kun puhutaan autismista, niin usein sillä viitataan enemmänkin ehkä Aspergeriin, joka syvyydessään siis ei ole yhtään. Ei. Nykyään kun puhutaan autismista, niin viitataan kaikkeen, mitä kirjo koskee. Ymmärretään, että autisti ei ole vaan se ihminen, jolla on pakonomainen tarve purra muita ihmisiä. Me ei puhuta enää vaan ja ainoastaan sen tason autismista, koska se on niin sanotusti ei reaalimaailmaa kuvaavaa keskustelua. Sen takia me puhutaan autismista aika laajasti. Jatketaan. Mä en jaksa. Niin tämä nainen on siis todella, todella autistinen, semmoinen, että hän ei osannut kommunikoida ihmisten kanssa, hän ei oppinut puhumaan, hän ei oppinut kirjoittamaan, ja hän oli siis erittäin, erittäin vaikea lapsi, että hänen vanhemmat ei yhtään tullut hänen kanssa toimeen, kun hän vaan niin veti ihan hulluja raivareita, ja ei oppinut käyttämään vessaa ja tämmöistä, eli se niin siis kakki ympärinsä, sitten se otti sitä kakkaa ja levitteli sitä itseensä ja ympärinsä, ja oli siis aivan raivona koko ajan. Ja ei... Joo, mutta niin on tehnyt myös ne, jotka ei ole autisteja kanssa. Toki piirre, sitä sun tätä, bla bla, mutta niin mä odotan vahvasti sitä, että miten sä linkkaat tän nyt tähän keskusteluun, että kun sä puhut nyt autismista, niin nyt sä puhut tästä niin sanotusta syvästä autismista. Ihminen, joka levittää paskaa naamaansa, kun sitä vituttaa. Sä oot itse tietoinen, että me tänä päivänä puhutaan autismista kirjolla olemisena. Me ei puhuta siitä, että sä sotket sun naama paskaa, kun se on vituttaa. Vaan me puhutaan jostain, mikä ei ole ihan, tiedättekö te, ihan sitä tasoa. Näin ollen lienee aika selvää, että tällaisella nykystandardeilla autisti, josta puhutaan, todennäköisesti tiedostaa, haluaako se nussi vai eikö se halua. Tai onko se mies vai onko se nainen. Riippumatta siitä, onko sillä se autistin titteli. Ongelma, mikä mua huvittaa tässä on, että Sametti Orkidea tässä on jo nollannut oman pointtinsa. Se kertoo meille tarinaa jostain syvästi autistisesta ihmisestä. Ja heti sen jälkeen se sanoo, että tämä ei ole se standardi, millä me nykyään puhutaan autismista. Se on niin kuin, koska koko sen pointti on, että miten autisti voi sanoa olevansa, miten me voidaan luottaa autistiin, kun se sanoo olevansa aseksuaali. Se on koko sen pointti. Ja nyt se sanoo, että koska autisti levittää naamaansa paskaa, mutta se sanoo myös, että ei se ei ole enää mennä standardi autistille. Mä huvittaa se, että se on onnistunut jo nollaamaan pointtinsa, mutta jatketaan.
ei ymmärtänyt puhetta eikä mitään. Ja tota, ne vanhemmat ei sit tullut tämän naisen kanssa toimeen tai tytön. Ja hän joutui sitten sellaiseen, tai pääsi, ehkä pitäisi sanoa pääsi, niin tämmöiseen jonkinlaiseen psykologiseen kuntoutukseen, missä hän sitten kuntoutui sen verran, että oppi puhumaan ja lukemaan. Ja lopulta tämä nainen sitten kouluttautui tosi pitkälle, että hänestä tuli siis ihan yliopistotason tutkija. Mutta hän ei ikinä oppinut ymmärtämään muita ihmisiä, niin kuin sellaisella intuitiivisella tasolla. Ja hän sitten opetti... Hyvä, kun sanoitte, että chatti jäätyi. ...pärjäämään koulussa ja myös työuralla sillä, että hän sillä mekaanisesti opetteli, että mitä vaikka ihmisten ilmeet tarkoittaa. Että häneltä puuttui semmoinen intuitiivinen ymmärrys siitä, että mitä ihmisten ilmeet tai eleet tarkoittaa tai äänenpainot, vaan hän niin opetteli ne sillä mekaanisesti ulkoa. Että nyt kun tällä ihmisellä on tämmöinen ja tämmöinen ilme hänen naamallaan, niin se tarkoittaa tätä ja tätä ja tätä. Eli oli niin oikeasti syvästi autistinen. Niin tämä ihminen ei kokenut yhtään minkäänlaista vetoa myöskään toisia ihmisiä kohtaan. Hänellä ei ollut minkäänlaista seksuaalista halua. Ei jep. Jep. Se on, kuulostaa kieltämättä villiltä. Mutta se on myös ihminen, joka sotki naamansa paskalla. Kysykää teidän tuntemilta autisteilta, hei, milloin viimeksi sotkit naamasi paskalla, kun vitutti? Vastaus saattaa yllättää, tai sitten olla yllättämättä, riippuen siitä varmaan, että ootteko Sametti Orkidean faneja. Mikäänlaista tarvetta tai halua olla muiden ihmisten lähellä, sillä intiimisti. Ja tämä ei ole ainut tämmöinen autistinen asiakkaan tarina, jota mä oon kuullut. Et mitä mieltä te olette, että onko mä ymmärtänyt oikein, että onko tämä autisteilla itse asiassa aika normaalia tämmöinen? Sametti Orkidea puhuu tästä asiasta niin kuin se tietäisi. Nyt se kysyy chatilta neuvoa. Se on niin kuin tässä syöttää, tämä on niin kuin tässä jälleen kerran narratiivin luomista. Se on syöttänyt sen chatille nyt fiiliksen sanoa tiettyjä juttuja, joten chatti nyt vahvistaa kaiken sen, mitä sanoo. Todennäköisesti mä varmaan löytäisin paljon hakemalla tutkimustietoa niin kuin hyvin nopeasti, joka osoittaisi, että tämä on 100% irrelevanttia, kun me puhutaan aseksuaalisuudesta, koska niin kuin sama pätee transsukupuolisuuden kohdalla. Että niin kuin, sillä ei ole mitään syytä linkata sitä autismiin, joten mä oletan, että tässä tilanteessa lopputulos osaava täysin sama. Mutta niin kuin just se, että Sametti Orkidea puhuu tässä asiasta, ja nyt se sanoo, että mä en itse asiassa oikeastaan tiedä, ja kysyy chatilta. Chatti, joka Sametti Orkidean fanit on niin sanottuja, tietenkin me puhutaan siitä, että idiootit tykkää idiooteista. Täällä on Sametti Orkidea, idiootti, joka puhuu muille idiooteille, tietää, että ne on idiootteja, hän on itse vähän vähemmän idiootti kuin ne, jotka tykkää siitä. Näin ollen idiootit kannattaa kaikkea, mitä sanoo, koska idiootti ei tiedä paremmasta. Joten nyt chatti on silleen, olet aivan täysin oikeassa. Minäkin olen joskus nähnyt jonkun sotkemassa paskalla naamansa, ja minäkin olen tehnyt tulkinnan, että se ei varmaan mieti sänkypuuhia. Mutta joo, jos mä jatkan sitten seuraavan kommentin lukemista. Tämä on ehkä päättömintä koko seta, voke, LGBT, jne. asioissa, että täysin seksuaalittomat ihmiset liitetään osaksi liikettä, jossa kaikki liittyy jotenkin seksuaalisuuteen. Mutta eipä se liike käytä järkeä ja logiikkaa, niin tämä on tulos. Joo. Transsukupuolisuudelle ei ole mitään tekemistä seksuaalisuuden kanssa. Anteeksi, kun heitin ruutua. Tämä kommentti, jonka Sametti Orkidea juuri sai, oli 100% valheellinen tai vähintäänkin virheellinen. Mä oletan, että Sametti Orkidea nyt varmaan toteaa, että sehän oli virheellinen kommentti, joten jatketaan. Se on vankas ihmetellyt, että miten ihmeessä aseksuaalisuus on otettu osaksi niin kun sateenkaariliikettä. Ja siis sateenkaariliike on... Ei, Sametti Orkidea ei korjaa ilmiselvää virhettä tässä kommentissa. Tämä kertoo siitä, että kuin vitun typeriä se seuraajat on. Alkujaan homoseksuaalien ihmisoikeus- ja vapautusliike. Koska nyt kun me laitetaan niin kun seksittömänä eläminen, kun siis sitähän, tai se on se lopputulos, mikä aseksuaalisuudesta tulee, on se, että sä elät ilman seksiä. Niin kun tää laitetaan... Tämä on virheellinen statementti myös. Ei. Myös aseksuaali voi harrastaa seksiä, vittu, vaikka joka päivä 4 kertaa, jos tekee mieli. Tai jos haluaa. Puhumattakaan siitä, että kun lähdetään puhumaan aseksuaalisuudesta, niin mehän puhutaan myös alalajeista, aseksuaalisuuden sateenvarjo, jonka alle uppoaa myös demiseksuaali, joka haluaa nussia, vaan niitä, joita kohtaa sillä vahva tunneside tai muuta vastaavaa. Aseksuaalisuus ei ole 100% puutetta halusta. Se voi olla myös hyvin tilanne riippuvaista tai ihmiskohtaista. Laajempi keskustelu, että onko sillä luokittelulla mitä todellista merkitystä, onko siinä järkeä, se on sitten laajempi keskustelu. Mä käyn tällä kertaa nyt tätä keskustelua silleen, että kyllä sillä on merkitys, koska mä en jaksa alkaa käymään syvempää vääntöä aiheeseen liittyen.
Mutta niinku aseksuaalisuushan ei merkitse sitä, että ei ikinä seksiä. Ja Sametti Orkidea tietää sen kyllä, se vaan valehtelee. Se rakentaa jotain narratiivia, minkä loppupuolta mä en vielä näe. Se jotain tavoittelee näillä jutuilla, mitä se nyt on upottanut siihen. Tämä on aseksuaalisuutta, koska tämä on jo toka kerta, kun se valehtelee. Itse asiassa kolmas kerta, jos otetaan toi autismipointti mukaan. Se rakentaa jotain varten nytten omaa argumenttiaan. Ja se ei ole mitenkään kovin vaikeaa huomata, että se tekee sitä valehtelemalla. Niin kuin historiallisen perspektiiviin homouden kanssa. Eihän näitä voi verrata yhtä mitenkään, kun siis kun katsotaan nyt varsinkin historiaa, niin kaikissa kulttuureissa on ollut semmoinen selibaatin ihanne. Et kun katsotaan vaikka Euroopan niin kuin kulttuurista, historiallista taustaa, niin itse asiassa seksittömänä eläminen on ollut niin kuin hyve. Se on ollut jopa jotakin tavoiteltavaa, jotakin ihanteellista. Niin se kaikkialla on ollut. Niin kuin se, että jos sä puhut vaan Euroopasta, niin totta, mutta Euroopassa on vaikuttanut laajasti kristinusko, johon on liittynyt nimenomaan seksistä kieltäytyminen ennen avioliittoa. Ja niin kuin nautinnon kieltäminen syntinä. Et joo, jos sä puhut kristinuskohistoriasta, niin joo, toki. Mutta niin kuin koko maailma ei ole pelkästään Eurooppa. Ja kristinusko ei ole ainoa vallitseva uskonto, puhumattakaan kulttuurista. Et sori nyt vaan. Mä tosissaan mietin, mitä se rakentaa, koska tosi kummallisia pointteja. Katsotaan vaikka jotain kirkon juttuja, ja kirkko on siis erittäin suuri juttu ollut historiassa. Sitä ei niin voi yhtään tarpeeksi korostaa, että miten oikeasti iso instituutio kirkko on ollut historiassa. Niin kirkossa on jopa sellaisia pariskuntia, siis jotka on ihan virallisesti naimisissa, sellaisia pyhiä pariskuntia, jotka on sitten eläneet täysin siveellisesti ja niin niitä on sinne sanoo, niin. Niin kuin seksittömässä avioliitossa. Ja tätä on pidetty jonkinlaisena, niin kuin, että heitä on jopa korotettu. Ei seksi ennen kuin on lisää. Ja sitten kun me verrataan tätä homoseksuaalisuuteen, joka on ollut rikos ja josta on voinut saada tuomion, niin sitten kun me katsotaan, että meillä on oikeasti ollut niin kuin homoseksuaalien vapautusliike, joka on ihan syystä, että miksi semmoinen vapautusliike on tullut, niin sitten sinne otetaan mukaan tämmöinen aseksuaalisuus, joka ei niin kuin ilmiönä liity homouteen mitenkään, ja kun nämä laitetaan historiallisen perspektiiviin, niin... Okei, eli pointti oli se, että voi homoparkoja, homoja ollaan tapettu, kuka tapa aseksuaaleja. Se on siis koko tämän jutun pointti. Aseksuaaleja ihannoidaan, koska ne kykenee elämään ilman seksiä ja ilman haluja. Onko se nyt pointti? Mä tarvin vielä pohjustusta nyt lisää, ennen kuin mä otan tähän kantaa. Ilmiselvää, että tämä on typerä pointti. Se, että sä et halua ikinä nussia, on ehdottomasti sosiaalisessa kontekstissa haitta. Se on ongelma. Se ei ole yleisesti jotain kulttuurissa hyvä juttu, mitä kannatetaan. Mut joo. Veikkonen aikamoinen, valitkaa, jos ilmaisette tietyistä asioista mielipiteen, mikä on väärä, tippuu ikkunasta tai joutuu vankilaan. 2. Vai halutaanko säilyttää mielipiteidemme vapaus myös chillin ilmapiirin sallitessa yhdessä? Mitä vittu? Yhdessä keskustellen. Mä luulen, että kaikki täällä varmaan sitä mieltä, että kannustetaan käymään mieluummin keskustelua sen sijaan, tapetaan joku tai laitetaan vankilaan. Uskallan väittää, että mun chatti on aika vahvasti niin kuin yleisesti ilmapiirin salliessa keskustelemisen kannalla. Uskallan väittää. Kaikki paitsi Vanamo, siis Vanamo on vastarannakiski. Aikuisilla tämä onkin ihan asia erikseen, mutta se on musta tosi surullista ja hätkähdyttävää, kun nykyään jotkut peruskouluikäiset, jopa 12-14V, kutsuu itseään aseksuaaleiksi. Ne on vielä lapsia. Kyllä. Ei siinä ole mitään surullista. Mä oon vaan iloinen, jos 14-vuotias lapsi kykenee olemaan silleen, että mulle ei tee mieli nussiin, niin mä en nussi. Mä en näe siinä mitään ongelmaa. Voisi kuvitella, että oikeistokonservatiiville se olisi jopa hyvä juttu. 14-vuotias lapsi on silleen, hei mä tiedän kaikki kaverit nussii ja ne jotkut asti on silleen, milloin otat mut poskeen ja se on silleen, sori mä en tee noit juttuja. Miten siitä voi saada moraalipaniikin aikaiseksi? Toi on itse asiassa juttu, mistä mä halusin teille kanssa tässä striimissä puhua, joten hypätäänpä sinne seuraavaksi. Eli STT:llä on ilmestynyt tämmöinen
lehtijuttu, joka on myös linkattuna tässä description boxissa alla. Et sä voi vaan jättää aihetta kesken. Sametti, milloin tulet juttelemaan mun kanssa? Mä oon niin pettynyt, kun Sametti ei tuu. Mitäs vuodelta tää on? 2022. Hetkinen. Högman sanoo, Veikkonen, mua vituttaa lukea sun tekstiä. Ja Veikkonen aikavuoden vastaa, Högman, no voi että, aikuinen ihminen, joka kiukuttelee, jos kuulee eriäviä mielipiteitä, painu syvälle vittu. Miku. Miten meidän Veikkosella voi olla semmoinen fiilis, että sitä kohdellaan jotenkin huonosti nyt tällä hetkellä? Ai hyvänen aika. Veikkonen aikamoinen, voitko sinä ihan hyvin? Onko sinulla kaikki kunnossa? Oletko saanut tänään halin? Tämä on STT:n sivuilta, mutta tämä on niinku Setan juttuja. Aseksuaalisuus teemaviikko alkaa. Ja tässä haastatellaan tosi, tosi, tosi nuoria. Ja tässä on esimerkiksi tämmöinen. Tämä on 18V-tyttö, joka nyt... Niin kelottaa, kun 18-vuotias osaa sanoa, että mä en halua nussi. Sitä mielestään ei ole tyttö, mutta anyway, näette kaikki, että kyseessä on siis biologinen. Okei, eli siis se on jotain muuta kuin nainen. Ja Sametti Orkidaan kokee tosi tarpeelliseksi mainita sen, vaikka mä en usko, että se tässä kontekstissa on millään tapaa merkittävä. Sametti Orkidaan haluaa vaan niin kuin kännissä läpällä olla silleen vitun transu. Okei. Okay. It is what it is. Jatketaan niin kuin mitä ne olisi tapahtunut. Tämä tyyppi on ollut myös Setan sivuilla, ja hän on sitä mieltä, että hän on aromanttinen aseksuaali, eli hän ei koe romanttista eikä seksuaalista vetovoimaa. Hyvä. Mutta katsotaan, mitä nämä nuoret sanoo. Tämä alkaa tämä lehtijuttu, että sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kohdistuu edelleen ennakkoluuloja, syrjintää ja leimaamista. Ja nyt tosiaan mä ihmettelen tätä, että aseksuaaleja jotenkin syrjitään. Niin kuin, miten aseksuaaleja syrjitään? Okei, chatin aseksuaalit. Kertokaa, miten teitä syrjitään. Ei oikeasti tarvii. Mä voin kertoa, miten aseksuaaleja syrjitään. Tässä on hyvä esimerkki. Miksi sä et taaskaan anna? Anna vittu pillu. Miksi sä et ikin anna pillu? Vittu mä haluun pillu. Mikä se on vaivaa, kun sä et anna pillu? Ja sit kun sä oot silleen, okei, mä jätän ton sijan. Jatkat eteenpäin tutustut johonkin uuteen kivaan tyyppiin ja se on silleen, että by the way, välillä olisi kiva nussi. Ja sä oot silleen, sori, munkaan ei tuu pillu. Ja sit se on silleen, vitun huora, mä haluaisin pillu. Jos sä et anna mulle pillu, niin vittu sä oot likainen huora. Se on esimerkki siitä. Ja sit jos puhutaan yleisemmällä tasolla, niin pelkkä sellainen, että kyseenalaistetaan hänen seksuaalisen haluttomuutensa merkitystä, on jo itsessään asenteellista syrjintää. Jotain semmoista, mikä vie aseksuaalien elämän realiteetteja alaspäin, kuin sitä, että aseksuaali on aseksuaali, oteta tosissaan. Vähän sama juttu, kun sanotaan, että on syrjintää, sanoo, että kattokaa, tuolla on kissatappelu, kun naiset vetää toisiaan turpaa, asenteellista syrjintää. Tai, no sä nyt oot tommonen, sä oot tommonen nuori tyttö vielä, joku nainen, jolla on maisterin paperit, 3 lasta ja tehnyt töitä 3 eri johtoasemassa, kun se haluaisi saada uuden työpaikan. Niin se on vaan tommonen nuori tyttö vielä. Se on sitä samaa asenteellisuutta, joka on syrjintää. Huumattakaa sitten, mitä tapahtuu sinkkumarkkinoilla, deittimarkkinoilla ja parisuhde-elämässä. Jatketaan. Pitään, kun tosiaan niin siinä yhdessä aikaisemmin... Veikkonen aikamoinen sanoo, mikä vitun ilmiö tämä on, muun muassa YouTubessakin, että ilmaantuu jotenkin diktaattoreita sanelemaan, että jotkut kommentit vituttaa, että ikään kuin se olisi kiellettyä, jos jotkut ei tykkää, jos ei tykkää, voi mennä itseensä. Itse siedän mielipiteitä, mistä olen eromieltä. Olen kyllä, katson tarkasti peiliin. No ethän siedä. Sulle sanottiin, että sun tekstiä vituttaa lukee, ja sä vastasit, että painu syvälle vittuun.
Että se selvästi siedä eri mieltä olevia ihmisiä. Sä oot tämän chatin paras esimerkki ihmisestä, joka ei siedä eriäviä mielipiteitä. Kaikki muut täällä on chillei. Sä oot sekasin. Me vaan täällä yritetään viettää mukavaa iltaa ja sä oot vaan öyhöttävässä. Etkä vieläkään reagoinut siihen, kun mä oon jo 2 kertaa sanonut, että tuu juttelemaan mun kanssa. Veikkonen aikamoinen 3. kerran, tule juttelemaan minun kanssa. En voi hyvin henkisesti, olen kyllä ihan tietoinen siitä, tuskin on ainut. Okei, se on totta. Täällä on, chatissa on paljon ihmisiä, jotka ei voi hyvin. Se on niin kuin vähän semmoinen aika perusjuttu. Silti ne ei käyttäydy niin kuin persereijät. Niin kuin Veikkonen aikamoinen. Minä olen se, joka kestän muiden mielipiteitä. Olen mennyt paljon itseäni ja katsonut paljon peiliä. Ainoa, joka täällä niin kuin tosissaan aukoo päätä. Puhuu jostain semmoisesta, mistä meillä olisi puhuttu tämän striimin aikana. Mies on mies, nainen on nainen. Kukaan ei ole puhunut siitä, paitsi sinä. Saa olla mitä haluaa, mutta ei pidä tuputtaa. Kukaan ei ole tuputtanut yhtään mitään, ja sä oot silti vihanen siitä. Kukaan ei ole yrittänyt hiljentää sua, ja sä oot vihanen siitäkin, että sua yritetään hiljentää. Sä voisit mennä oikeasti itteeseen, oikeasti katsoa peiliin. Jatketaan. Se yksi jäbä sanoi, että eihän hän tee mitään. Eli miksi kenelläkään olisi ongelma sen kanssa, että henkilö ei tee mitään? Ja tosiaan historiallisesti tämmöinen seksittömyys on siis suorastaan jopa hyve ja ihanne. Eli jos aseksuaaleja historiallisesti syvitään, niin tämä mun tuntuu siltä, että tämä on joku nykyajan. Ei historiallisesti. Joissain kulttuureissa. Ilmiö. Ja nykyajan ilmiö nimenomaan sen takia, koska nykyaikainen länsimainen yhteiskunta on hyperseksuaalinen. Hyperseksuaalinen. Ja tämä on aivan poikkeuksellista maailman historiassa, että on joku näin seksuaalinen yhteiskunta. Ei siinä ole mitään poikkeuksellista. Ihmiset on tykännyt aina nussia. Ihmiset nussii tänä päivänä vähemmän kuin ne nussii 50 vuotta sitten. Ihmiset nussii 50 vuotta sitten vähemmän kuin ne nussii 100 vuotta sitten. Että sori nyt vaan. Se on totta, että meidän yhteiskunta on hirveän seksuaalisoitunut, mutta se johtuu vaan ja ainoastaan siitä, että porukka haluaa pillua ja ne ei saa sitä. Ja sitten voi mennä valittaa siitä Twitteriin. Sitä etua ei ollut 50 vuotta sitten. Ei voinut perustaa incel-foorumia. Seksi harrastetaan historiallisen vähän tänä päivänä. Et meillähän meidän mediahan Suomessakin esimerkiksi promoaa prostituutiota yli joka viikko. Tää nyt on, minun chatissa nyt on huudettu useampaan otteeseen Rooma ja Kreikka, antiikin ajat, ja se on ihan totta, mutta niin kuin, mä en koe, että se on millään tapaa tarpeellista lähteä vetämään esimerkkiä oikeasti antiikin ajoista, kun tosiasia on se, että tänä päivänä seksi harrastetaan tosi vähän verrattuna muutama vuosikymmenen taaksepäin. Et niin kuin seksin harrastaminen vähenee vaan jatkuvasti. Seksistä puhutaan kyllä paljon, mutta niin kuin mun teoria, että siitä puhutaan sen takia, koska sitä ei enää harrasteta. Hei, kukas tää nyt rupesi lahjoittelemaan jäsenyyksiä ihmisille? Rupas vaan tollakin voidaan tehdä. No niin. Hei, kiitos, Maria. Sä lahjoittelet ihmisille jäsenyyksiä täällä. Mahtavaa, uusia ihmisiä. Sofia sanoo, hyppäsin vasta mukaan, mutta tykkään kyllä, miten samettiorkeiden haastaa yleisiä mielipiteitä, vaikka on kaikkia allekirjoitakka. Tämän striimin jälkeen on mahdollista, Sofia, että sä et enää tykkää samettiorkeidasta. On myös mahdollista, että tämän striimin jälkeen sä et enää tykkää musta. on mahdollista myös sanoa, että mikä ei muutu. Hän sanoi, että tänne oli ilmaantunut tollainen membership gifting juttu. Testaa sitä nyt. Se ottaa randomilla tästä chatista vissiin ihmisiä, jotka saa lahjoituksen. Okei, kappas vaan. Onko tämä joku juttu, että ihmiset, jotka on ollut kauan täällä klubissa jäsenenä, niin he saa tällaisia ekstroja, koska siis klubin jäsenet, jotka on ollut kauan jäsenenä, niin joo, he saadaan suojaisuuden syvää päätyä. Eli mä skippaan nyt tässä kohtaa tämän kommentoinnin. Hyvä. Sitten tässä on 18-vuotias Noa. Ymmärretään kanssa, että tämä on nopeutettu 1,5, mikä on se vauhti, jolla me katsotaan silloin, kun me halutaan pitää kiirettä. Tämä ei kuulosta 1,5 nopeutetulta. Samentti Orkidaan täytyy puhua tosi hitaasti. Mun täytyy ihan testaa kuunnella nyt normaalinopeudella. Pieni hetki. Ensimmäisen kerran pohtinut tätä aseksuaalisuusasiaa alakouluikäisenä. Okei, mun täytyy laittaa vauhti takaisin päälle. Mä sain tarpeeksen. Jatketaan. Ja Noa sanoo. Netissä kerrottiin, että kyse on terveysongelmista tai seksuaalisesta traumasta. Myöhemmin vasta 17-vuotiaana opin, ettei kyse ollutkaan niistä. Asiallisen tiedon puute johti siihen, että mietin, onko minussa jotakin vikaa. Aseksuaalisuutta pitäisi lähestyä asiallisesti, eikä siten, että ensimmäisenä oletetaan aseksuaalisuuden johtuvan traumasta tai terveysongelmista.
minkä takia alakoulu- tai yläkouluikäinen ylipäätään miettii jotain tämmöisiä juttuja? Että kyllä niin kuin mä väitän, että tämä on nyt siis semmoinen ilmiö, joka on vialla tässä meidän nykyaikaisessa kulttuurissa. Että niin kuin alakoululaiset kokee painetta miettiä jotakin tällaisia asioita. Niin meidän kulttuuri on ihan vinksahtanut. Ja se niin kuin nimenomaan sen hyperseksuaalisuuden kautta. Ei kenenkään pitäisi tuntea alakouluikäisenä, että hänessä on jotakin vikaa. Ei niin, mutta silti se on hirveän yleistä. Alakouluikäinen on silleen, mä oon erilainen kuin muut. Se on itse asiassa aika normaali. Ei se ole kiva, mutta se on aika normaali. Niin kuin tämmöisessä asiassa, mitä ihmettä täällä tapahtuu. Mutta jatketaan. Sitten on 18-vuotias Jet, joka kanssa sanoo, että sain tietää aseksuaalisuudesta ensimmäistä kertaa alakoulussa. Base. Ja hän sanoo, aluksi sain tietoa aseksuaalisuudesta nettikavereilta, jotka olivat erittäin hyväksyviä asiasta, joten tajusin, että olin aseksuaali erittäin aikaisin ja hyväksyin sen erittäin nopeaan. Eli viittaakohan tässä nyt siihen, että hän on alakoululaisena? Miksi kouluikäinen miettii omaa seksuaalisuutta? What? Mä en tiedä, oliko toi niinku nyt vitsikommentti vai niinku, kysyt sä tosissaan? Tajunnut olevansa aseksuaali. Tämä niin kuin, tietäkö, naurattaisi, ellei itkettäisi. Se, että lapset miettii tämmöisiä asioita, niin tämä on oikeasti tosi huolestuttava ilmiö. Että ei, niin kuin, heidän ei alun perinkään pitäisi joutua miettimään tämmöisiä asioita. Ymmärretään, tämä että tämä kulttuurillinen narratiivi tässä nyt on, että woke-hömppä laittaa lapset ajattelemaan näitä juttuja. Mikä niin kuin ei pidä paikkaansa. Lapset on aina miettinyt näitä juttuja. Se liittyy tietysti siihen, kun lapsi kasvaa ja tulee murrosikään. Se on tapahtunut aina. Nämä ihmiset esittää, että maailma on ennen ollut jotenkin tosi... No on samoin ihmiset, jotka on silleen, että kaikki on biologiaa ja kaikki on peräisin meidän ihmisen evoluutiosta ja seksuaalin lisääntymisbiologiaan liittyy kaikki. Mutta samaan aikaan ne on silleen, mutta 30 vuotta sitten 12-vuotias lapsi ei koskaan miettinyt, että minneköhän työntäisin pippelini. Ymmärretään, että se on narratiivin luomista, mutta sä miettii orkidaasiin tosi huono. Niin kuin se on tosi tyhmä. Ja niin kuin jälleen kerran, niin kuin mun on vaikea sanoa mitään muuta. Ja niin kuin mä vaan tosissaan kyseenalaistan sitä, että miten tyhmä pitää olla, että näitä juttuja pitää fiksuna. Sitten, että nämä samat ihmiset, ainakin tämä Jet, on ollut myös Setan sivuilla. Eli niin kuin Seta levittelee tällaista, että alakouluikäiset niin kuin omaksuu itselleen tämän aseksuaalisuuden. Tämä kuva, tässä kuvassa on tämä 18-vuotias Jet, joka on alakouluikäisenä tajunnut olevansa aseksuaali, niin tämä sama kuva on Setan sivuilla. Okei, mitä sitten? Sametti Orkida, kerro, it all comes rushing back, Vietnam flashbacks. Mä yhtäkkiä muistan, miksi mä en jaksa katsoa Sametti Orkidea. Se tekee, että nyt se on tälleen, tässä on kuva siitä, minkä Seta on julkaissut. Ja sitten se katsoo kameraa näin. Ja sitten mä odotan, että se kertoo, miksi se on paha asia. Ja sitten se eikin kerro, että minkä takia se on paha asia. Mä lupaan. Mä lopetan Megiksen juomisen, jos se kertoo nyt, minkä takia se on paha asia. Ja niin kuin Seta, come on. Tässä muutama on täältä merkannut. Seta julkaissut 18-vuotiaan kuvan. Varmaan silleen, koska se on halunnut. Ja se on pelottavaa ja kamalaa jostain syystä. Sitten aletaan, tässä samassa artikkelissa aletaan määritellä sitä, että mitä aseksuaalisuus on. Eli aletaan siirtyä pikkuhiljaa kohti sitä syvempää päätyä. Mutta mä menen siihen kohta. Mä luen täältä lopusta vielä yhden jutun. Setassa on toiminut useita vuosia 10 henkinen aseksuaalisuustoimikunta, joka on tuottanut monipuolista materiaalia ja kumonnut aseksuaaleihin kohdistuvia ennakkoluuloja. Teema on esillä myös Setan nuorisotoimikunnan työssä. Et Seta on siis ihan nyt erikseen nostanut esiin tämmöisen, ja myös siis ihan erikseen nuorille suunnatussa materiaalissa. Se on ihan hyvä idea siinä mielessä. Ottaa huomioon, että sinä Sametti Orkidea, ihminen, joka kuulut queer-yhteisön, jäbä on lesbo, ja se sanoo, että aseksuaalit ei harrasta ikinä seksiä. Mä luulen, että Seta tekee oikein, kun ne perustaa työryhmän, jossa puidaan oikeita ja vääriä olettamia aseksuaalisuuteen liittyen. Ottaa huomioon, että jäbä, niin kuin tällä jäbällä on niin kuin,
Enemmän. Tämä on käynyt useammassa sateenkaarilipun värissä kuin mitä kukaan muu sateenkaariyhteisöön kuuluva on. Tämä jäbä on lesbo, tämä. Mutta se on myös ollut transmies. Mikä tarkoittaa, että jossain kohtaa se on ollut questioning. Ja nyt se on vaan ally. Mitä niin kuin tiedetään, että se ei oikeasti ole. Mutta niin kuin, se on myös sitä. Silti, kaikesta tästä huolimatta, sinä et tiedä, että aseksuaalit pystyy harrastamaan seksiä. Ihan moni aseksuaali, todennäköisesti valtaosa aseksuaaleista harrastaa seksiä elämänsä aikana. Silti sä et muka tiedä sitä. Hyvää työtä seta, kun laitatte työryhmän pystyyn. Sille on käyttöä. Jatketaan. Setassa on erikseen 10 henkinen aseksuaalisuustoimikunta. Ja tämä jatkuu. Aseksuaalisuustoimikunnan Henri, joka on ilmeisesti se sama henkilö, joka oli tuossa äskeisessä jutussa, jonka mä luin. Aseksuaalisuustoimikunnan Henri on jo 3. kertaa mukana Setan toimikunnassa. Toimikunta järjestää tapahtumia ja tietoiskuja erityisesti kesällä Pride-tapahtumien aikoihin ja näin syksyllä S-viikolla. Eli tässä skenessä aseksuaalit kutsuu itse itseään S-ksi, eli ace. Jotenka he järkkää sitten erikseen tällaista S-viikkoa, jolloin niinku ihan erikseen sitten levitellään näitä aseksuaalisuusmateriaaleja. Ja mä oon nähnyt näitä siis vuosia eri paikkakuntien Setan alajaostojen esimerkiksi someissa. Sellaisia ihme aseksuaalisuus tietoiskuja, jossa on kummallisia identiteettilippuja ja tämmöistä. Nice. Ja tämä toimikunta on tosiaan julkaissut sellaisen aseksuaalisuustietopaketin, joka on linkattuna tuossa description boxissa, jos haluat lukea sen kokonaan. Ja luetaan seuraavaksi siitä pieni pätkä, ja ensi viikolla me luetaan lisää. Vanamo sanoo nyt sen tosi järkyttävän jutun. Aseksuaalit jopa voi nauttia seksistä. Gasp, eli... Mut Vanamo, nyt tulee vielä vaikeampi. Ootsä Vanamo valmis? Nyt tulee vielä vaikeampi. Ihmiset, jotka ei ole aseksuaaleja, saattaa joskus olla nauttimatta seksistä. Kelatkaa, kun tämä sanoi samettiorkidealle. Jos mä pystyisin lähettämään väreilyä täältä, niin kuin väreilyn kautta tämän ajatuksen samettiorkidean päähän, silleen, että tämä striimi olisi live, niin me nähtäisiin, kun sen pää räjähtää. Sen pää ei handlaisi sitä informaatiota. Se olisi niin paljon, se olisi ihan liikaa. Jatketaan. Mutta minkä takia mä haluan nyt tätäkin aihetta nostaa esiin, on nimenomaan se, että silloin kun, no siis te tiedätte tämän kanavan katsojina tässä kohtaa, että tosiaan Seta kouluttelee tuolla näitä hulluja juttuja ympäri yhteiskuntaa. Mä en ole vieläkään oppinut, Sametti Orkidea, sinun kanavalta, mikä niissä jutuissa on hullu. Hullua on, että sä käytät esimerkiksi tutkimuslähteenä Redditiä. Tuli vaan mieleen, että kun minä puhun näistä hulluista jutuista, mä käytän tutkimusartikkeleja meta-analyysejä, vahvistamaan sitä kantaa, mikä mulla on. Koska niin kun mä perustan mahdollisimman laajan informaation mun omat kannat. Sinä perustelit jotain detransitioitumismääriä Reddit-julkaisulla. Se on hullu. Mutta sitä täytyy olla hullu, kun muutkin on hullui. Otan hulluuteen kantaa omalla hulluudella. Ihan THL, opetushallitusta, työpaikkoja, kouluja, kaikkia myöten. Ja silloin kun Seta kouluttelee heidän materiaalejaan, niin tämä aseksuaalisuusjuttu tulee siellä mukana. Eli tämä on niinku osa sitä Setan sitä koulutusmateriaaleja. Olisi halunnut sanoa propagandaa, mutta kehdannut. Tosi voimakkaasti nyt omaksuttu tämmöinen ajatus, että aseksuaalisuus on seksuaalinen suuntautuminen. Eikä tämä ole niinku otettu voimakkaasti mukaan nyt siellä Setassa. Ja niin kuin tuossa äskeisessä uutisessakin mainittiin, niin tämä on ihan oma teemansa Setan nuorisotyössä. Jäbä juo spermaa. Se luuli, että kukaan ei huomaa, mutta mä näin heti, että se on spermaa. Feikki lesbo. Lol. Jälleen kerran, jos jätetään mun asiaton leikinlasku ja pilkkaaminen huomiotta, koska eihän se ole ok. Jos jätetään se huomiotta, niin mä palaan jälleen kerran kysymään, että niin kuin, mikä on se todellinen niin kuin moraalipaniikki siitä, että lapsille opetetaan, että on ihan ok, jos sulle temeli nussi. Ymmärretään, että se on se, mistä se on nyt luomassa moraalipaniikki. Lapsille opetetaan, että voi olla, että sulle temeli nussi.
Ja se on ihan ok. Ymmärretään, että se on kaikki, se on tämän taustalla. Mutta sitten täytyy välillä juoda semeniä, että pää pysyy puhtaana estrogeenin tunteellisuudesta, että argumentoinnissa on vaan ja ainoastaan logiikkaa. Jatketaan. Tekeekö sperman juominen lesboista heteroita? Ei tee, mutta se tekee niistä vähemmän tunteellisia. Okei, mutta mä luen taas sitten kommentteja. Itse asiassa mutusammasta on noin söpöjä kiksiä tässä. Liis, älä. Tämmöisiä söpöjä värikkeitä. Ne ei ole söpöjä värikkeitä keksejä, ne on makaron leivoksia. Mä en ole varma, missä maassa makaroneja tehdään, mutta me sanon niille, että that's a fucking cookie, niin mä takaan, että ne repii sun hiukset pois sun päästä, kuristaa sut ja leikkaa sun varpaat irti. Mä lupaan. Värikkeitä keksejä. Mä aloitan nyt pinkistä, koska mä oon nyt aika punaisehko tänään. Ei vaan, koska sä oot nainen. No, oliko tää, missä oli? Hillo. Inoan hillo. Miksi sä et ostanut vaan oikeesti keksei? Tämä henkilö jatkaa noista lapsista. Onko Orkidean mielestä aseksuaalien huomioiminen pois muulta vähemmistöiltä? Hei, mistä kukaan tietää, mitä se oikeasti ajattelee? Kaikki tämä, mitä se tekee, on griftaamista. Ei se oikeasti tosissaan usko mihinkään, mitä se sanoo. Olevansa aseksuaaleja, että se saa vaan huomiota. Kaikilla ei ne halut herää vielä yläasteella, vaan vasta vähän myöhemmin, koska ihmiset kehittyy eri tahtiin. Kyllä. Siis teineissäkin on vielä kysymys keskenkasvuisista. Teinit on vielä keskenkasvuisia. Miksi kukaan kertonut mulle tätä ennen? Teinit edelleen kehittyvät. Mä en tiedä, mitä tehdä. Mä saan niin paljon uutta informaatiota. Mun päässä on tunkuu. Jos mulla olisi hiuksia, ne tippuisi mun päästä. Teinit kehittyvät. On näin ollen paha juttu opettaa teinille, että välttämättä ei tee mieli pillua tai kullia. Moraalipaniikki järjestelmässä on oikosulku. Et kyllä niin kun, jos jonkun pitäisi tällaisia juttuja, tällaisia aseksuaalisuusjuttuja miettiä, niin aikuisten vasta. Ei lasten. Ei. Kaikkeen on hyvä miettiä sellaisia juttuja, kun että musta ei ole mitään vikaa, jos mulla ei tee mieli nussi. Se on kaikille hyvä miettiä sitä, myös lapsille. Siitä on kenellekään haittaa, siitä on kaikille vaan hyötyä. Eikä teini. Eikä mun mielestä välttämättä vielä nuortenkaan aikuisten miettiä tällaisia. Koska jos ei sulla ole haluja, niin siihen voi oikeasti olla monta syytä, että miksi sulla ei niitä ole. Ja se on totta. Mitä sitten? Eikö nyt voida lähteä linjalle, että on hyvä opettaa nuorille, että ei ole paha juttu, jos sulle ei tee mieli? Eikö se nyt ole vaan niinku kaikki palveleva juttu? Onko aseksuaalisuus oikeasti normaalia vai joku terveydellinen tila? Jos saa kunnioituksella kysyä, en tiedä mitään tästä. Luoja kiitos, sä oot tullut kysymään Sametti Orkidealta sitä oikeaa fiksua vastausta. En tiedä aiheesta mitään, sen takia katsoin sinua Sametti Orkidea, mutta tämä vahvistaa mun salaliittoteoriaa siitä, että Sametti Orkidea katsoo vaan ja ainoastaan vitu idiootit. Ja hei, korjaan, ei pelkästään vitun idiootit, myös vaan ihmiset, jotka ei tiedä. Niin kuin ainoa tapa, millä sä voit pitää Sametti Orkidea fiksuna on numero yksi, sä oot idiootti, numero kaksi, et sä tiedä mistään mitään. Niin kuin tosiasia on, että sun ei pitäisi kysyä Sametti Orkidealta vastausta yhtään mihinkään. Ehkä siihen, että kuinka puhdistaa silmälasit näin hyvin. Se on ehkä ainoa, mitä mä saattaisin silti kysyä. Sen lisäksi en kysyisi paljon mitään. Saattaisin kysyä, että miltä neitsyen veri maistuu, mutta muuten en. Eli on ihan oikeasti olemassa sellaisia terveydellisiä tiloja, jotka voi aiheuttaa joko halujen vähennystä tai halujen puutosta. Mutta on olemassa myös ihmisiä, joille se on oikeastaan persoonallisuuden piirre. Eli tiedättekö, on olemassa ihmisiä, jotka tykkää suklaajäätelöstä, on olemassa ihmisiä, jotka tykkää mansikkajäätelöstä. Ja siinä ei ole mitään, sitä ei tarvitse ruveta miettimään, että miksi. Koska ihmiset on persoonia. Hyvä analogia olisi ollut, että on ihmisiä, jotka tykkää suklaajäätelöstä, ihmisiä, jotka tykkää vaniljajäätelöstä, sitten on ihmisiä, jotka tykkää jäätelöstä. Se olisi ollut parempi analogia. Mutta jäbä ei kykene edes siihen, vaikka tämä on se juttu, mitä se tekee. Mä oon antamassa Sametti Orkidealle täällä koko ajan parempia argumentteja, mikä niin kuin on huolestuttavaa. Vaihtelua, että joitakuita haluttaa enemmän ja joitakuita vähemmän.
Joten kyllä tähän mahtuu sit sellaisia, joita ei vaan kiinnosta. Ja se voi tosiaan, niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin halujen puute voi olla myös niin autismin yksi oire. Ja mun mielestä niin kuin ei autistin tarvitse ruveta miettimään. Autismin oire. Googla taas autismin oireet. Okei. Me luotetaan terveyskirjastoon. Autismin oireet. Mutta onko? Ei. Okei. Mistä mä saisin ilmenemiset? Autismin kirjon häiriöön viittaavat piirteet tulevat suurimmalla osalla esiin ennen toisen ikävuoden loppua, usein jo vauvaajassa. Vauva saattaa olla, okei, nämä on vauvajuttu, ei ketään kiinnosta. Lapsen, okei, no joo, puhekommunikointi ihmisistä, bla bla. Ihmisen, jolla on autismikirjon häiriö, aivot toimivat osittain toisin kuin muilla. Hän hahmottaa maailmaa eri tavalla. Joidenkin asioiden tekeminen on edelleen vaikeampaa, kun taas toistaiset voivat suojata tavallista helpommin. Kokonaisuuksia, asiayhteyksiä ja tilanteiden hahmottaminen voi olla vaikea, mutta yksityiskohdat saattavat jäädä hyvin mieleen. Ystävyyssuhteiden luominen tapalla vuorovaikutuksessa toisten kanssa voi olla erilaista. Kiinnostuksen kohteita vapaa-ajan tekemistä voi poiketa muiden samanikäisen vastaavista. Henkilö, jolla on autismikirjon häiriö, on usein vaikea ymmärtää, miltä toista tuntuu, mitä tarve rutiinien toistamiseen voi olla suuria käytös olla kaavamaista. Osalla voi etenkin lapsen selvitä kaavamaista rikennettyä vartalla ja ihmisen merkitykseen selvästelyä. Teiniässä haastava käyttäytyminen tunnelma vaikeudet ovat korostaneet, niin voisi tarve saada suurempi. Ei, täällä ei ole mitään mainintaa. Okei, voidaan jatkaa eteenpäin. Autismin kirjon häiriöön liittyy useiden muiden häiriöiden sairauksien suuretunut riski. Näitä ovat muun muassa aktiivisuuden tarkkaavaisuuden häiriö, ADHD, Touretten oireyhtymä, pakko-oireinen häiriö, psykoottiset oireet ja psykoosisairaudet, masennusahdistuneisuus, unihäiriö, taistipoikkeavuudet, epätyypilliset pelot. Nämä häiriöt ovat tärkeitä tunnistaa autismikirjon häiriöistä, sillä moni niistä on olemassa tehokas hoito. Unihäiriö, taistipoikkeavuudet, epätyypilliset voimakkaat pelot. Näiden häiriöiden tunnistamisen erottamisen autismikirjon hoitoa. Täällä ei ole mitään mainintaa seksuaalisuuteen liittyvistä haasteista, mutta täältä itse asiassa minulle nousi mielenkiintoinen juttu mieleen, kuten että muiden häiriöiden sairauksien suurentunut riski, kuten esimerkiksi psykoosisairaudet, masennus ja ahdistuneisuus, unihäiriöt, aistipoikkeavuudet, epätyypilliset pelot. Nämä ovat kaikki potentiaalisia syitä sille, minkä takia autistilla ei sitten tekisi mieli bylsiikkää. Ne, jotka tietävät, jotka ovat olleet masentuneita, ahdistuneita, varsinkin osaa sanoa sille, että hei, kun olen siellä sängyn pohjalla, haluan kuolla ja kaikki on perseestä, niin en halua nussia välttämättä. Vähän sama pätee ahdistuneisuuteen, jopa psykoosisairauteen, psykoosisairauksiin. Pakko-oireinen häiriö. OCD:ssä varmasti helposti on ongelmia seksin harrastamisen suhteen. Epätyypilliset voimakkaat pelot. Näillä ei ole mitään tekemistä autismin kanssa, mutta autistilla on aika todennäköisesti jotain muutakin kremppaa niin kuin näihin liittyen. Kuten ehkä se on ahdistunut ja masentunut sille, että meillä nussi sen takia. Näin ollen ongelma ei olekaan autismissa, ainakaan terveyskirjaston mukaan. Ongelma on muissa sairauksissa, jos se on jostain muusta peräisin. Ja jos se ei ole peräisin mistään muustakaan, niin sit se varmaan vaan voi olla chillisti aseksuaali, vaikka se olisi ihan vitu autisti. Jatketaan eteenpäin. Näin, että, niin kun, että hänen jotenkin pitäisi nyt. Tai ylipäätään masennuslääkkeet, hyvä pointti. Kenenkään, jos sua ihan oikeasti ei kiinnosta se niin kuin seksihommat, niin ei kenenkään tarvitse miettiä, että mun nyt jotenkin pitäisi. Koska ei kenenkään tarvitse tehdä mitään sellaista, mitä sä et halua tehdä. Ei mun ei tarvitse syödä mansikkajäätelöä, jos mä en tykkää mansikkajäätelöstä. Tiedättekö? En tiedä, pakko on syödä. On ihan oikeasti olemassa. Niin, mutta kato, Sametti Orkida, tässä onkin se juttu, että kun sä sanot jollekin,
Mä en tykkää mansikkajäätelöstä. Mä en halua syödä sitä. Et voi pakottaa mua syömään sitä. Jos joku painostaisi sua jatkuvasti syömään silti mansikkajäätelöä, se olisi henkistä väkivaltaa. Mahdollisesti myös sosiaalista väkivaltaa. Mansikkajäätelösuhteen ihmisellä harvemmin on niin voimakkaita tunteita. Yleisesti ottaen mansikkajäätelöstä, jos ei tykkää ketään kiinnosta, koska mansikkajäätelö ei ole kenenkään lempijäätelö. Mutta jos oiski tilanne, missä kaikki normaalisti syö aina mansikkajäätelöä eikä mitään muuta, jos syöt jotain muuta tai varsinkin jos oot syömättä mitään, niin sua pidetään jotenkin sairaana, kummallisena tai parisuhteet päättyy siihen. Teillä ei ole mitään keskusteltavaa, koska ei haluta puhua muusta kuin mansikkajäätelöstä. Sitten sä varmaan huomaat sen asenteisiin liittyvän syrjivän realiteetin. Silloin sä ehkä ymmärrät, että aseksuaaleja syrjitään. Jatketaan. Terveydellisiä tiloja, jotka aiheuttaa halujen puutetta. Osa mitä niistä on fyysisiä ja osa niistä on psyykkisiä. Anteeksi, Masto, onko mansikkajäätely sun lempijäätelö? Esimerkiksi semmoisissa asioissa kuin masennus, ahdistuneisuus tai stressi, niin seksihalujen puute tai merkittävä väheneminen on osa sitä, siis sitä oirekuvastoa ja erittäin tunnettu oire. Mä oon esimerkiksi kokenut itse tosi pahan burnoutin vuonna 2019. Siis niin pahan burnoutin, että se oli siis aivan täydellinen hermoromahtaminen. Ja multa katosi kaikki halut silloin. Ja etä se kiinnostaa. Oli mulle aivan ennenkuulmatonta, koska mulla on koko ikäni ollut hirveän korkea libido. Niin kuin oikeasti korkea. Mutta silloin kun mä sain sen... Teettekö se, minkä takia Samet Orkedaa kertotan? Sen takia, että sä olis tyttöystävän. Tai se kertoo, jos tulet tänne, saat puheroa aina. Tosi pahan hermoromahduksen, niin multa katosi. Koska sen takia se puhuu myös burnoutista. Korjaa masennuksen burnouttiin, koska se kaikki tietää, että ei mulla enää burnistoa edellä. Nyt haluan jälleen nussia joka päivä. Aivan kokonaan. Sillä niitä halui ei vaan ollut. Ja tämä on masennuksessa ja stressissä erittäin tyypillinen oire. Jessus. Elikkä toista... Hei, baby. Mistä sinä kahvia taioit? Kiitos. Tämä tulee tarpeeseen. Kiitos, kulta. Aha. Jatketaan eteenpäin. Lopettakaa nyt esittäminen, että mansikkajäätelö on tänne lempijätski. Niin oikeasti nolaatte vittu itten. Jatketaan eteenpäin. Toisin sanoen, ne niin kuin halut tai haluttomuus voi saman ihmisen elämänkaaren aikana vaihdella siitä tilanteesta tai psyykkisestä kuormituksesta riippuen. Eli se on normaali. Se, että jopa samalla ihmisellä vaihtelee halut, on normaali. Mitä vittu? Mutta sitten on olemassa myös fyysisiä juttuja, jotka voi aiheuttaa. Sitten tämmöistä. Esimerkiksi ihmisillä hormonitasot vaihtelee luontaisesti. Mitä? Ihmisellä on niin kuin, yksilöllisiä eroja hormonivaihteluissa ja tämmöisessä. Ja sitten on olemassa myös, mun nyt hirveästi tekee mieli mainita yksi tietty asia, koska mä tunnen ihmisen, kenellä oli tämä yksi tietty häiriö. Eli on olemassa sellainen asia kuin aleksitymia. Mä menen nyt Duodesim-lehden sivuille, eli aikakauskirja Duodesim. Mikä on siis tämä tämmöinen lääketieteellinen julkaisu. Aleksi, siellä on tämmöinen artikkeli kuin tymia. Tunnistamattomat tunteet. Ja tämä artikkeli siis käsittelee aleksitymiaa. Mä haluan lukea teille tästä. No lue. Tunteiden käsittelyn vaikeuksiin liittyvät ruumiilliset oireet ja tuntemukset, eli somatisaatio. Eli ihmiset, joilla on paljon psyykkistä kuormitusta, niin niille tulee usein myös somaattisia, eli siis fyysisiä oireita. Eli niin kuin stressi oikeasti ja psyykkinen kuormitus oireilee myös fyysisesti ihmisissä. Luuleeko tämä jäbä, että sen yleisö on 8-vuotiaita? Niin kuin ihan oikeasti. Kaikki tietää nämä jutut. Eli tämmöinen niin kuin tunteiden käsittely. Sitten mulle kehdataan kommentoida, että Olli, miksi sä selität itsestään selviä asioita? Vaikeuksiin liittyvät ruumiilliset oireet kiinnostavat sekä psykosomatiikan tutkijoita että kliinistä työtä tekeviä lääkäreitä. Jos ihminen suojautuu ristiriidoilta ja psyykkiseltä kivulta työntämällä pois... Voisikohan Sametti Orkidealla olla Oidipus-kompleksi? Mä en tiedä, koska mä en tiedä, mikä se on. Mielestään vaikeiksi kokemiaan havaintoja, ajatuksia ja mielikuvia. Tämä johtaa usein somatisaatioon, eli erilaisiin fyysisiin oireisiin. Eli kun ihmisellä on niin paljon kuormitusta, että hän, siis psyykkistä kuormitusta, että hän ei oikein kestä niitä,
niin hän työntää ne pois mielestään, koska ne on liian raskaita, niin ne siirtyy kehoon, alkaa oireilla fyysisesti. Eikä mitä? Somatisaatioon perustuva oireilu voi joillain ihmisillä vakiintua lähes ainoaksi reagointitavaksi. Tällainen ihminen saattaa menettää kokonaan kosketuksen omiin tunteisiinsa, eikä kykene käsittelemään niitä lainkaan psyykkisellä tasolla. Mä en ymmärrä, miten tää niinku traagista ja kamalaa, mutta miten vitusta liittyy meidän aiheeseen millään tapaa? Tämä psykosomatiikan perushypoteesi on operationalisoitu käsitteeksi aleksitymia. Eli henkilö menettää kokonaan kosketuksen omiin tunteisiinsa, eikä kykene niitä käsittelemään enää semmoisella psyykkisellä tavalla. Aleksitymia tarkoittaa ei-sanoja tunteille. Aleksitymisen henkilön on vaikea tunnistaa tunteitaan ja kuvata niitä. Aleksitymiaan liittyy usein myös niukka mielikuvitusmaailma, ajattelun konkreettisuus ja toiminnallisuuteen suuntautuminen. Kyky tiedostaa ja käsitellä omia tai muiden tunteita sekä kyky empatiaan ovat aleksitymisellä ihmisellä kehittyneet heikosti. Vanamo vitun psykopaatti. Tosiaan tuntenut sellaisen ihmisen, kenellä oli ihan virallisesti diagnosoitu tämä aleksitymia, niin hän oli täysin aseksuaali. Koska yllättäen seksuaalisuus on... On ainoa, mitä mä aion sanoa tähän, koska tämä ihan oikeasti ei ansaitse minkäänlaista todellista kriittistä analyysiä. Ihan vaan siltä varalta, että mulla on chatissa Sametti Orkidea-fani, niin mä kuitenkin nyt äännähdyksen lisäksi vielä kommentoin. Älkää huoliko. I will not let you hang in. Ainoa, millä tämä oli relevanttia, oli se, että Sametti Orkidea sanoo, tällä tyypillä oli aleksitymia ja se oli myös autisti, ja se oli myös aseksuaali. Jälleen kerran, kiitos, että olette esitelleet meille kaikille yksilön. Tämä on niin sanottu anekdootti. Tätä kutsumme nyt härskisti anekdoottipornoksi. Kaikki esimerkit ovat esimerkkejä ja niitä kutsutaan anekdooteiksi sen takia, koska ne eivät kuvasta meidän yleisesti esiintyviä ilmiöitä tarvitsemalla riittävällä volyymilla, liiallisella volyymilla tässä tapauksessa. Sametti Orkidea tekee tätä aina, ja tosi usein niin kuin oikeassa konservatiivit tekee tätä kanssa hyvin paljon. Annetaan semmoisia niin kuin yksittäisiä esimerkkejä, koska ei ole mitään muuta, millä niin kuin kantaa omaa argumenttia. Tällä aseksuaalilla oli myös aleksitymia. Mä voisin esimerkiksi, jos te ette nyt ymmärrä, minkä takia tämä on niin huono argumentti, niin mä voisin sanoa, että mies on semmoinen tyyppi, joka sanoo, että se on mies, ja lisäksi sillä on krooninen migreeni. Ja sitten kun te kysytte, millä perusteella, sitten mä sanon, no sillä perusteella, että mä olen mies, ja mulla on myös krooninen migreeni. Ja sitten ollaan kaikki silleen, mut Olli, eihän kaikilla miehillä ole. Sitten mä oon silleen, kyllä. Ja nyt ymmärsitte, minkä takia tämä oli huono pointti. Jatketaan eteenpäin. Tunne. Vihaatko persoja? Miksi mä vihaisin persoja? Anteeksi, purin kieleen. Miksi minä vihaisin persoja? Mä rakastan kaikkia. On tunne. Jos ihmisellä on tosi pahoja emotionaalisia vaikeuksia, niin silloin totta kai se heijastuu suoraan myös hänen niin kuin seksuaalisuuteen ja romanttisuuteen ja semmoiseen niin kuin intiimeiden tunteiden tai ihastumisen tunteiden tuntemiseen ja tämmöiseen. Eli toisin sanoen, ihminen, kenellä on tosi kovaa psyykkistä oireilua, jos hänellä ei ole haluja, se on siinä tilassa normaali. Se on normaali reaktio, normaali reagointitapa psyykkisen kuormituksen. Mitä? Mä uskallan väittää, että setan tyypit sanoisivat, että ei, joka kerta kun kieltäydyt digistä, niin olet aseksuaali, se ei voi johtua mistään muusta. Mä oon aika varma, että setan seksihullut aktivistit olisivat silleen, että ei, on vain yksi syy kieltäytyä digistä ja se on aseksuaalisuus. Ja tämä on oikeastaan se pääsyy, että mikä mulla on ongelmana tässä aseksuaalisuuskenessä, koska varsinkin sitten kun mennään sinne syvään päätyyn, mihin mennään ensi viikolla, niin siellä korostuu niissä teoretisoineissa se, että ne asiat, joista nämä ihmiset tekee jonkun sellaisen monoliittisen identiteetin, on oikeastaan erilaisten
Millä tavalla monoliittisen identiteetin, kun pelkästään aseksuaalisuuden alle uppoo niin monta alakäsitettä? Miten me voidaan puhua monoliitista siinä tapauksessa? Me puhuttaisiin monoliitista, jos me puhuttaisiin siitä, mistä sinä puhut, eli siitä, että aseksuaalit ei nussi ikinä. Silloin me puhuttaisiin monoliitista. Mutta kun jutteletkin aseksuaalien kanssa, niin huomaat, että he harrastavat seksiä vaihtelevalla menestyksellä. Vähän niin kuin kaikki muutkin. Mielenterveysoireiden kuvailua. Mutta te näette sen sitten ensi viikolla paremmin. Eli okei, no mä odotan kovasti, että päästään jatkaa ensi viikon juttuihin. Tämä alkaa mennä vähän pitkäksi. Meillä alkaa tietenkin olla pikkuhiljaa aika pykälässä. Eli ei päästy kauhean pitkälle mun materiaaleissa. Mä haluan pari juttua teille sanoa ennen kuin me siirrytään sinne Aftergardiin. Niin mä luen vielä. Ymmärtäkää, että mekään ei olla päässyt tätä hirveän pitkälle. Me ollaan noin puolessa välissä. Ja me katsotaan tätä 1,5 nopeudella. Jokin kateen kommentteja. Okei, mä kiinnostaa kommentit. Mennään eteenpäin. Sitten tunnistetaan, että mikä on mitäkin. Niin se on mun mielestä aika olennaista tässä. Tämä on vaan raju hyppi. Niin, miksi sanoin ton? Niin tosiaan se, että... Lukeeko se vieläkin niin kommentteja? Ajautuu väkisinkin, joko IRL tai netissä, näihin No niinpä. Niinpä. Lukeeko se loppuajan kommentteja? Ei. Niin. Pieni hetki. Eli kun tosiaan mä sanoin, että myös tähän aseksuaalisuuteen liittyy se syvä pääty, niin aletaanpas nyt pikkuhiljaa liukua kohti sitä syvää päätyä. Nice. Oliks muuten, näettekö te, että mä oon professional skipper? Mä vaan hyppäsin parilla yrityksellä just oikeaan kohtaan. Vittu, mä oon hyvä. Eli tosiaan SETA on tuottanut tällaisen tietopaketti aseksuaalisuudesta. Tää on se SETAn... Hataraksia kysyy, kuka tämä on ja onko hänellä mitään pätevyyttä puhua näistä aiheista. Vanhamo sanoo, Sametti Jorkidella ei todellakaan ole pätevyyttä. Ja Hataraksia sanoo, miksi me sitten katsotaan tätä. Samasta syystä, kun me katsotaan myös välillä jerryliftsiä. Aseksuaalisuus toimikunnan tekemä tämmöinen juttu, mitä SETA levittelee heidän sivuillaan. Tämä on linkattuna tuolla description boxissa, jos haluat lukea tämän jutun. Nyt tuli ihan hirveä kaatosade. En tiedä, miten kovaa tämä teille kuuluu. Toivottavasti ei kauhean kovaa. Niin, vilkastaanpa. Miten SETA määrittelee aseksuaalisuutta? Based. Hyvä SETA. SETA. Ihan ekaksi tässä on tällainen yleistä luku. Aseksuaalisuus on seksuaalisen suuntautumisen muoto, jossa henkilö kokee hyvin vähän tai ei lainkaan seksuaalisuutta. Onko tämä jotenkin kulttuurisesti merkittävää? Kyllä. Osoit oikein se heti ensimmäisellä yrityksellä. Nämä on suuresti haitallisia juttuja, mitä se täällä edistää omalla toiminnallaan. Hänen YouTube-kanavallaan on 7,08,000 tilaajaa. YouTuben mittakaavassa tämmöinen alakulttuurin ilmentyminen yli 7,000 tilaajaa, se on oikeasti aika paljon. Ja ymmärretään, että tämä ei ole ainoa some, missä sitä seurataan myöskään. Et en tiedä paljon Sametti Orkidea klippikanavallaan TikTokissa seuraajia. En tiedä, mutta niinku veikkaiset aika paljon. Kyllä, tämä on erittäin merkittävä. Sametti Orkidean juttuja käyttää muun muassa perussuomalaisaktiivit. On vahvistamaan omia argumenttejaan. Kyllä, tämä on vahvasti kulttuurillisesti merkittävää. Todellista vetovoimaa toisia henkilöitä kohtaan. Tästä huolimatta hänellä voi olla jopa voimakas libido. Eli henkilö kokee hyvin vähän tai ei lainkaan seksuaalista vetovoimaa, mutta tästä huolimatta hänellä voi olla jopa voimakas libido. Taas kerran me tullaan tähän. Sametti Orkidea ei kerro, minkä takia siinä oli jotain vikaa, mutta se antaa omalla hymyllään ja tuijotuksellaan sen kuvan, että siitä piti automaattisesti poimia nyt joku ongelma. Hei, mä tiedän, että Sametti Orkidea ei halua tulla juttelemaan mun kanssa, mutta jos olette tietoisia, että joku Sametti Orkideasta tykkäävä, ihan sama kuka vaan fani tai muu seuraaja, tykkää Sametti Orkideasta ja haluaisi tulla puhumaan näitä juttuja, niin ehdottomasti lähettäkää se tähän suuntaan. Ja Sametti Orkidean fanit, mikäli haluatte jutella, ehdottomasti tulkaa juttelemaan. Minä olen oikeasti paljon kiltimpi kuin tässä, kun mä huudan turhautuneena typerille jutuille. Ja niin kuin heti ekaksi mennään, niin kuin kumotaan edellinen lause. Mutta miksi SETA näin sanoo? Niin se johtuu siitä, että SETAn mielestä aseksuaalisuus on spektri.
Eli puhutaan sellaisesta asiasta kuin A-spektri tai aspek. Ja siihen kuuluu... Kelatkaa sitä läppää, että Ollilla on puolet vähemmän tilaajia, mitä Sametti Orkidealla, mutta hei, ajatusten vapaat markkinat ja sitä rataa. Mä en tiedä, mikä sun pointti oli, mutta siis totta. Paitsi seksuaalinen vetovoima, niin myös romanttinen vetovoima. Eli näiden mielestä tämä aseksuaalisuus on seksuaalinen suuntautuminen, ja myös sen aseksuaalisuuden alle kuuluu useita seksuaalisia suuntautumisia. Mutta sen lisäksi näiden teoriassa... Alakategorioita, jos puhutaan lingvistisesti korrektisti. Ihmisellä on seksuaalisen suuntautumisen lisäksi erikseen romanttinen suuntautuminen. Ja sen romanttisen suuntautumisen alle kanssa kuuluu useita suuntautumisia. Ja vilkaistaan tätä tosi nopeasti, koska tämä on nyt sitä, mihin me mennään sitten ensi viikolla. No. Olli, näytä vähän kommenttikenttää. Aseksuaalisuuden kirjo on laaja, eli A-spektri, eli aspek, tarkoittaa siis aseksuaalisuuden kirjo. Vilkaistaan noita sitten, kun me siirrytään tästä eteenpäin. Joo. Eli aseksuaalisuuden kirjo on laaja, ja se on terminä monin tavoin tarkoituksellisesti epämääräinen. Erityisen usein aseksuaalien puheissa vilisevät termit seksuaalinen vetovoima, romanttinen vetovoima ja libido. Nämä ovat kolme eri asiaa. Sitten tulee termejä ja määritelmiä, eli setalaisittain tällainen pitkä sanasto, jossa on näitä tämmöisiä kummallisia identiteettejä ja tämmöisiä. Ja katsotaan näitä tosi nopeasti, kun tosiaan ensi viikolla on kokonaan oma striimi näistä. Ensimmäinen on A-spektri, eli aspek. A-spektri kattaa käsitteenä koko aseksuaalisuuden ja A-romanttisuuden kirjon. Sitten aletaan listaamaan niitä semmoisia aseksuaalisia suuntautumisia, joista ensimmäinen on apothiseksuaali. Henkilö, joka on aseksuaali sekä seksin suhteen torjuva. Kun nämä haluan nyt joka kohdassa korostaa sitä, että aseksuaali ei välttämättä ole seksin suhteen torjuva. Tehdään tämä nyt niin kuin homma silleen, että käydään ihan itse lukemaan noita, niin sitten mä pystyn tulkitsemaan itse, onko ne mun mielestä typeriä. Koska jos Sametti Orkidea pitää jotain typeränä, niin mulla helposti tulee semmoinen fiilis, että siinä ei ole mitään vikaa. Ja niin kuin mä oon vähän siinä mielessä kans vittumainen, että mä asetun helposti vaan vastaan. Hetkinen, mikä se oli? Seta, oliko se setan? Seta, aseksuaalisuus. Koska niin kuin mä en pysty sanomaan, että ne on typeriä juttuja, jos Sametti Orkidea on tuossa virnoilemassa. Oliko se setan juttu? Koska täällä nyt on jälleen kerran tämä tosi paha juttu. Piilota tämä, ei kiinnosta. Täällä on nyt taas tämä 18-vuotias itsensä kadottanut aseksuaali. Muistetaan surra ja sytyttää ne muistokynttilät, kun siirrytään tästä eteenpäin. Okei. Okei, no niin, nyt luetaan. Aseksuaali henkilö eli eis tai ässä. Mä en oikein kuullut, että kukaan sanois, että mä oon ässä. Tai sitten mä oon vaan ymmärtänyt väärin, mitä se on tarkoittanut. Kokeetaan vasta hyvin vähän, okei, bla bla, toi me tiedetään jo. Aseksuaali henkilö voi identifioida itsensä myös homokseteroksi tai bi- tai pan-ihmiseksi kokemansa vetovoiman kohteiden sukupuolen mukaan. Aseksuaalisuus on seksuaalinen suuntautuminen, mutta se ei ole sitä kaikille. Aseksuaalisuus on kattotermi, jonka kirjoon kuuluvat myös esimerkiksi demiseksuaalisuus, harmaa aseksuaalisuus, apottiseksuaalisuus ja autoseksuaalisuus. Mä tunnen muutaman autoseksuaalin. Voiko ihmiset kertoa nyt, että ne on tehnyt autojuttuja, että... Mun vitsi ei jää aivan täysin huomiotta. Se oli oikeasti aika hyvä. Ja vitu originaali varmasti myös. Demiseksuaali tuntee seksuaalista vetoa vasta, kun toisen on luotu vahva side. Harmaa aseksuaali tuntee seksuaalista vetoa harvoin. Harmaa aseksuaali saattaa tuntea kuuluvansa jokin aseksuaalisuuden välimaastoon. Esimerkiksi harmaa aseksuaalisuus saattaa tuntea seksuaalista vetovoimaa, mutta niin harvoita vään, ettei koe tarvetta toimia sen mukaan. Based. Harmaa aseksuaali on mun lemppari tähän mennessä. Me ollaan käyty kaksi kategoriaa vasta läpi. Mikä on autoseksuaalisuus? Niin kuin come on, yrittäkää ees. Apothiseksuaalisuus, vittu mitä sanoi.
aseksuaali- ja seksin suhteen torjuva esimerkiksi pelon tai epämiellyttävyyden takia. Seksin suhteen torjuvuus ei ole seksinegatiivisuutta tai seksivastaisuutta, eikä kannanotto muiden seksuaalisuutta kohtaan. Tämä on nyt kaiken se tyyppi, jolla tulee oksennusrefleksi, kun se pussaa. Autoseksuaali tuntee seksuaalista vetovoimaa vaan itseään kohtaan. Toisin sanoen ei tunne halua sisällyttää toisia henkilöitä seksielämäänsä. Tämä kuulostaa mun mielestä nyt kyllä vaan niinku egoismilta. Egoismin seksuaalinen ilmentymä. Ace Flux on henkilö, jonka paikka aseksuaalisuuden kirjalla muuttuu ajan myötä. Eli varmaan about kaikki. Aromanttinen henkilö, eli Aro, kokee hyvin vähän tai lainkaan romanttista vetovoimaa minkään sukupuolen edustaja kohtaan. Aromanttisuus ja aseksuaalisuus eivät kulje aina käsi kädessä. Aromanttinen ihminen voi olla seksuaalista suuntautumista tai mitä vain. Jotkut ihmiset tunnistavat olevansa sekä aromanttisia että aseksuaaleja. Samaistuminen yhteen näistä termeistä ei kuitenkaan tarkoita, että samaistuu toiseen. Ei vittu. Silloin lippu. Okei, no niin. Siinä oli nämä pelottavat termit. Mitä mieltä mä oon näistä? Suurelta osin pelleilyä, jos nyt ihan suoraan sanotaan. Tämä on just se nyt se syvempi keskustelu, minne mä en olisi jaksanut lähteä, mutta niin kuin, se on todennäköisesti parempi, että mä annan mun tarpeellisen asiakritiikin sen suhteen, sen sijaan, että Sametti Orkida ainoa, joka tekee sitä. Mun merkittävin kritiikki on, että iso osa tästä tuntuu tosi turhalta. Ja niin kuin se on oikeastaan mun ainoa kritiikki. Iso osa tuntuu mun mielestä turhalta. Mä voin kuvitella, että apotiseksuaali on eri mieltä mun kanssa, etenkin siinä kohtaa, kun se on kohdannut muutaman muun, jonka kanssa jakaa näitä spesifejä juttuja elämässään, jotka todennäköisesti ei kosketa kaikkia muita ihan hirveän paljon. Mun nähdäkseen tämä on suurelta osin turhaa kikkailua. Me voidaan todeta, että joku on aseksuaali ja se voi tarkoittaa vaikka ja mitä. Alakategorioiden sisällyttäminen tämmöiseen juttuun, niin kuin määritelmällisiä alakategorioita, se tuntuu turhalta. Mä en tiedä, mikä on konkreettinen hyöty. Lähinnä ehkä se, että mahdollisimman moni ihminen tunnistaisi, että kaikki tämä on piirteitä, jolla voi olla aseksuaali. Siinä mielessä koulutuksen suhteen tämä tekee helpompaa, niin kuin sivistymisen suhteen tämä on helpompaa. Mutta samaan aikaan me puhutaan käsitteistä, joita me käsitellään rinnakkaisaiheena vaikka sukupuoli-identiteetin kanssa. Sukupuoli-identiteetti on tosi epäselvä käsite sen takia, koska se ei ole konkreettinen ja siinä ei ole konkretiaa. Sen takia musta tuntuu kummalliselta, että jotain tällaista asiaa, kuten jostain muusta kuin sairaudesta tai häiriöstä johtuva seksi, vähäinen kiinnostus seksiin, seksuaalisuuteen, romantiikkaan, bla bla bla. Ei, niin kuin musta tuntuu kummalliselta, että me tarvitaan siihen niin paljon niin kuin erillisiä kategorioita sen sijaan, että me voitaisiin vaan puhua aseksuaalisuudesta. Mutta niin kuin tosissaan mä voin jäädä nitpikkaa tätä aihetta loputtomiin. Mun merkittävä kritiikki on, että tämä on turhaa. Niin kuin tuntuu turhalta niin kuin yleisessä kulttuurin ja yhteiskunnan niin kuin kategoriassa. Se tuntuu turhalta. Mitään haittaa siitä ei ole. Niin kuin haittaa siitä ei oikeasti ole. Sen takia mä en jää nillittää tästä aiheesta. Sen takia mä en ikinä puhu tästä aiheesta niin kuin tässä olisi jotain todellista ongelmaa. Ja niin kuin, kuten mä sanoin, että tämä tuntuu mun mielestä turhalta ja se on mun subjektiivinen kokemus. Sen takia, koska kun mä ajattelen seksiä, seksuaalisuutta, ihmissuhteita, romantiikkaa, mä ajattelen niitä niin sanotusti yhteiskunnallisella tasolla. Mulla on mun omat seksuaaliset ja romanttiset kokemukset, joilla ei ole mitään merkitystä, kun mä puhun siitä, että miten seksuaalisuus ilmenee hyvässä tai haitallisessa parisuhteessa tai kulttuurissa ylipäätään ihmisten välisissä suhteissa. Mun yksittäisen ihmisen kokemukselle ei ole merkitystä, mutta niin kuin
Sen takia on hyvä tiedostaa, että minun subjektiivinen näkemys tulee siitä, että mä en ikinä jää pohtimaan asioita tälleen niin sanotusti yksilötasolle. Joku, joka on silleen, mä olen harmaa aseksuaali, mä olen demiseksuaali, mä olen apottiseksuaali, voi 100% varmasti liputtaa sen puolesta, että tää on 100% tarpeellista ja tästä on hyötyä minulle ja monelle muulle. Mun kokemus on subjektiivinen sen takia, koska mä en koe, että mulla on tarvetta lähteä luokittelemaan itseäni seksuaalisuuden ja seksuaalisten suuntautumisten kirjoihin ylipäätään. Mä sanon hetero, koska on helppo sanoa hetero. Se selittää keskivertoihmiselle hyvin paljon sen, että mitä on mun keskiverto seuraelämä. Yleisesti ottaen kaikki nämä täällä on sosiaalisia konstrukteja, näitä ei ole oikeasti olemassa. Se on se, mitä mä haluan, että te ymmärrätte. Näitä juttuja ei ole olemassa. Me ollaan keksitty ne, ihan niin kuin me ollaan keksitty kaikki muu. Minun ihanne maailmassa ei olisi aseksuaaleja, mutta ei myöskään olisi vitun ykäsonne, jotka nussii ihan vitusti. Minun ihanne maailmassa ei myöskään olisi heteroita eikä panseksuaaleja. Minun ihanne maailmassa ei olisi myöskään miehiä ja naisia. Et ymmärretään, että mun kritiikki tämä on turhaa, tulee siitä suunnasta. Ja kun mä sanon turhaa, mä en tarkoita, että tämä täytyisi kokea turhaksi. Se on minun kokemus, minun fiilis. Ja se liittyy niihin asioihin, mitä minä tässä nyt sanoin. Aseksuaalisuudessa kattoterminä ja alatermeissä yleisessä määrittelyssä siinä ei ole mitään pahaa. Niin kuin tältä osin. Muuta kuin, että se ehkä edistää meidän ongelmallista keskustelukulttuuria siinä, että jatkuvasti luokitellaan ja puhutaan luokkien kautta. Mä en tykkää siitä. Mä oon saanut kommunistikasvatuksen. Mä en tykkää siitä. Mutta onko se moraalipaniikin arvoinen aihe? No ei ole. Jos joku on silleen, mä olen apottiseksuaali ja mä oon silleen, että mä en tiedä mikä toi on, niin mä voin kysyä. Ja sitten kun se kertoo, mä voin olla silleen, okei, tuntuu kummaiselta luokittelulta, mutta niin kuin, häiritseekö se mua? Ei. Pitäisikö se häiritä mua? Ei. Pitäisikö se häiritä ketään? No ei oikeastaan. Vähän niin kuin joku sanoo, että mä oon 24-vuotias nainen ja mä oon niin vesimies. Ei myöskään satuta mua. Onko se turha luokittelu? On. Onko siitä sille ihmiselle, kokeeko se ihminen sen arvokkaaksi, todennäköisesti kokee? Satuttaako se ketään? Aiheuttaako se todellista haittaa kenellekään? Ei. Paitsi niille, jotka ei jaksa kuunnella horoskooppijuttuja. On niin kuin vitut niistä ihmisistä. Okei. Mä skippaan pikkusen, kun se lukee vaan noita, koska mä haluan vaan kuulla, mikä on sen kritiikki. Mä en usko, että mitä todellista kritiikki oikeasti on. Se todennäköisesti vaan ison osan ajasta hymyilee ja tuijottaa kameraa. Juttu, joka on herättänyt paljon keskustelua tuolla nettiryhmissä ja kaikkialla, nimittäin demiseksuaali. Ja demiseksuaali saattaa kokea seksuaalista vetovoimaa vasta sellaista ihmistä kohtaan, jonka kanssa on luonut vahvan tunnet. Eli toisin sanoen, jos haluat ensiksi tuntea jonkun ihmisen ennen kuin alat panna häntä, olet demiseksuaali ja olet täten aseksuaalisuuden kirjolla. Et ole. Puhutaan nyt kokemuksesta. Koetko sä olevasi demiseksuaali? Niin kuin tämä on puhtaasti subjektiivista. Koetko sinä olevasi demiseksuaali? Jos koet, niin hyvä. Jos et koe, niin hyvä. Tämä ei ole mikään, niin kuin, kuten se takia oli sinne kirjoittanut, että nämä on myös ihan syystä aika epätarkkoja nämä luokitukset. Minä voin monessa suhteessa fiilata keskiverto aseksuaaliin, vaikka minä olen elämässäni monesti ollut silleen, että hei, seksi on the shit. Mä voin silti monesti olla silleen, että hei, mä fiilan näitä juttuja kuitenkin. Tämä ei ole mikään, että seta toimii auktoriteettina kertoo kukaan, ketkä kaikki on demiseksuaaleja. Me puhutaan itsemäärittelystä ja itsemäärittelyn oikeudesta, ja se, että me puhutaan vaikka demiseksuaalisuudesta, on jollekin helppo tapa määritellä omaa, ehkä normeista poikkeavaa seksuaalista käytöstä, seksuaalisia haluja, semmoisella tavalla, että se voi kokea, että hän on silti osana yhteiskuntaa. On myös muita minun kaltaisia. Se on se, minkä takia sitä tehdään. Ei sen takia, että meidän pitää nyt esittää, että kaikki on demiseksuaaleja, jotka ei halua nussia ekol treffeillä. Ja tämä on niin kuin, tässä kohtaa tämä alkaa mennä naurettavaksi tämä teoretisointi, koska demiseksuaalisuus on täysin normaali. Nanna tuli kaapista, Nanna tuli kaapista, tervetuloa kaapista, miltä nyt tuntuu?
täysin normaalia. Ei se ole mitään aseksuaalisuuden spektrillä olemista, vaan se on täysin normaalia. Mutta täällä lukee, että demiseksuaalisuus kuuluu aseksuaalisuuden spektriin. Sitten on sellainen kuin harmaa aseksuaali tai harmaa seksuaali, eli gray seksuaali. Ja tämmöinen ihminen tuntee kuuluvansa aseksuaalisuuden ja seksuaalisuuden välimaastoon. Eli joskus hänellä on haluja ja joskus hänellä ei ole haluja. Kuulostaa erittäin normaalilta, vai mitä mieltä olette? Jep. Sitten. Ihan tulee semmoinen fiilis, että seta ei olekaan kirjoittanut ajatuksella, että tässä on teille epänormaaleja aseksuaaleja. Mä uskallan väittää, että setalla vähän taustamotiivina on se, että noita juttuja ei pidetä mitenkään super epänormaaleina. Siellä missään tuskin on kuvaus siitä, että nämä kaikki tyypit muuten, jotka on aseksuaaleja, on vitu outoja, kummallisia, sellaisia niin kuin laitapuolen kulkijoita. Uskallan väittää, että niin kuin aseksuaalisuus niin kuin kattoterminä ja sit alatermit on pitkälti luotu motiivilla yleiseen käyttöön nimenomaan normalisoimaan suhdetta, niin kuin pidättyväistä suhdetta seksiin ja seksuaalisuuteen. Se on minun teoria. Mä en voi taata, että mitä ihmiset on ajatellut, jotka on päättänyt tämän sosiaalisen konstruktin luoda, mutta niin kuin se on mun perstuntuma. Myös kategorisoimaan muita ihmisiä. Eli näillä on semmoinen suuntautuminen kuin alloromanttinen. Ja alloromanttinen on ei-aromanttinen henkilö, eli henkilö, joka ei ole aromanttinen. Eli henkilö, joka kokee romanttista vetovoimaa, on alloromanttinen. Ja alloromanttinen ihminen on niin sanotusti se keskivertoihminen. Tavasti on olemassa alloseksuaali. Se on vaan nimitys sille, vähän niin kuin sissukupuolinen on kuvaus sille keskiverto-sukupuolelle. Ihminen, eli henkilö, joka ei ole aseksuaali, on alloseksuaali. Tästä teatteri menee rikki, kun sä oot silleen, että tässä on termi, joka kuvaa keskivertoihmistä, ja sen tarkoitus on kuvata keskivertoihmistä, ja sä oot siitäkin silleen, ei, tämä on niin kuin ihmiset, niin kuin Elon Musk päätti alkaa bännäämään ihmisiä, jotka kirjoittaa Twitterissä kommenttiin etuliitteen sis. Koska se on syrjintä. Saa puhua jostain sen nimellä. Alloromanttinen, eli ihminen, joka on niin sanotusti kaikin tavoin keskiverto, mitä tulee romantiikkaa. Sille on vaan nimitys. Ja nyt tää teatteri särkyy tässä kohtaa. Joo. Ja täällä on myös erikseen tällainen termi kuin S-fobia. Eli fobia. Aseksuaaleja kohtaan. Mä sanoisin, että fobia aseksuaaleja kohtaan, mikä se oli? Assofobia? S-fobia? Sanotaan S-fobia nyt sit vaikka. Mä sanon, että se on todennäköisesti hyvin vahvasti linkitettynä misogyniaan. Puhtaasti perstuntumalta kulttuurin tarkkailijana sanoisin näin. Ja tää on tosta keskusteltiin tuossa aikaisemmin. Eli monet ihmiset varmasti suhtautuu. Ja nyt kun mietin, niin itse asiassa keep it real myös miesvihaa. Kun aseksuaali, niin heillä on, he niin kuin ihmettelee sitä, koska monille ihmisille se, että halutaan olla seksuaalisessa kanssakäymisessä muiden ihmisten kanssa, niin se on tosi normaalia ihmisille. Ja se, että joku oikeasti ei halua mitään seksuaalista kontaktia jonkun kanssa, niin kyllähän se ihmetystä herättää, totta kai. Mutta onko tämä nyt niin kuin varsinaisesti fobiaa? Kyllä. Niin, ehkä joidenkin kohdalla on. Jos ei ymmärrä, mitä sosiaalinen fobia tarkoittaa, niin ne on ennakkokäsitykset ja ennakkoluulot, milloin me puhutaan sosiaalisesta fobiasta. Niin kuin, ei sun tarvi nähdä transnaista, alkaa itkeä ja saada paniikkikohtausta, että se on transfobiaa. Se riittää, että sä katot sitä ja oot silleen, toi ei ole oikein nainen. Se riittää, vaikka sä ette sanois sitä. Se riittää. Kiellä sitä, etteikö ihmisillä voisi olla aseksuaaleja kohtaan jopa niin kuin oikeasti epämiellyttävän. Tolla on varmaan kulli. On myös transfobiaa. Toi on sexual predator, on myös transfobiaa. Niin kuin vahvoja, on asenteet ja ennakkoluulot. Mutta se, mikä minua kiinnostaa nyt tässä oppaassa, on se, mitä tässä sanotaan seuraavaksi tästä S-fobiasta. Tässä sanotaan, että S-fobia ei ehkä ole varsinainen fobia, mutta jatkuu, vaan se on pikemminkin verrattavissa homofobian, transfobian, bifobian, seksismin, rasismin, nationalismin ja ribalismin kaltaisiin ilmiöihin. Tarkoitan siis ribalismin, tai niin sanoa ribalismin. Aikooko se nyt sanoa, että eli nyt nämä totesivat, että transfobia ei ole olemassa? Kuten minäkin tässä puhun sosiaalisesta fobiasta, se ei ole sama juttu kuin sä pelkäät korkeat paikkoja.
Jos sä et Sametti Orkidea sitä tiedä, niin minkä takia kenenkään pitäisi katsoa sun videoita? Kuulostaa ripulilla. Mutta tribaalismin. Eli mitä hittoa? Eli S-fobia ei ole fobia, mutta kuitenkin se vertautuu homofobiaan. Ja se vertautuu seksismiin. Ja se koska ne on sosiaalisia ilmiöitä. Herranen aika, miten tää voi olla näin vaikeeta? Vertautuu rasismiin. Ja se vertautuu nationalismiin. Ja tribalismiin. Koska ne on sosiaalisia ilmiöitä. Niin kuin mä en tiedä, miten tämä on niin vaikea asia mukaan oikeasti ymmärtää. Niin kuin, onko tämä tilanne, että Sametti Orkidea ei oikeasti ymmärrä? Että homofobia ei ole määritelmällisesti fobia. Niin kuin semmoinen ylenpalttinen, tilanteeseen sopimaton pelkotila, joka kohdistuu johonkin tiettyyn asiaan. Onko tämä niin kuin asia, mitä Sametti Orkidea ei oikeasti tiedä? Että homofobia ei ole sitä, että sä näet homon ja sit sulla tulee pissat housuun. Nyt meni multa ihan täysin ohi, että mistä nämä vetäisi nämä vertaukset. Mutta sitten mä skippaan lopun tästä oppasta ja jatketaan afterpartissa ja jatketaan ensi viikolla. Mutta mä haluan tosiaan kertoa siitä skeneytymisestä. Kun mä tosiaan väitän, että tämä aseksuaalisuus on skene, niin mä näytän teille seuraavaksi todisteita siitä. Joku täällä... todennäköisesti ihan yhtä paljon kuin homous on skene. Todennäköisesti. Joku sanoo ihan rivalismia koko kirja. No niin, niin on. Mä niin kuin oikeasti, tätä kun mä kuuntelen Sametti Orkidea naureskelemassa sen chatin kommenteille, niin musta tuntuu, että mun täytyy nyt sanoa minun chatille, hei te siellä, kiitos siitä, että te olette oikeasti hauskoja, ja mun ei tarvi esittää, että te olette hauskoja. Suuri kiitos. Te teette minun työstä paljon miellyttävämpää, kun te olette oikeasti hauskoja. Sitten voidaan miettiä, minkä takia Ollin chatti on oikeasti hauska ja Sametti Orkidean ei. Vanha viisaus. Hauskat ihmiset on viisaita ihmisiä. Jotta sä voit olla hauska, sun täytyy olla viisas. Ja tämä mielestäni nivoutuu erittäin hyvin siihen, mitä tässä olemme puhuneet Sametti Orkideasta ja hänen seuraajista. He eivät ole viisaita. Heidän on mahdotonta olla viisaita. Joko tyhmiä tai tietämättömiä. Ja kun me puhutaan yleisesti ottaen sosiaalisen median ilmiöstä ja seuraamisesta, siitä, että on sisällöntuottaja, jolla on paneja ja seuraajia, niitä, jotka tykkää siitä. Harvemmin kukaan on täällä seuraamassa Sametti Orkideaa 2 päivää sitten lopettaa. No todennäköisesti ollut pidemmän aikaa. Jolloinka he ajattelevat olevansa informoituja, koska ne kuuntelee totuuden torvea. Joka ei sano mitään järkevää ikinä. Niin kuin ikinä. Mä en tiedä, onko mä ikinä kuullut, että Sametti Orkidea sanoisi mitään, missä on järkeä. Niin kuin oikeastaan, ja se on ollut vitsi. Kertoneen griftin laadusta, niin kuin sen tasosta, sen syvyydestä. Ja niin kuin ymmärretään, että ihmiset, jotka on jumittunut Sametti Orkidean videoihin, ne ei ole se ongelma. Vaikka mä tässä puhun siitä, että seuraajat on idiootteja, vika ei ole heissä, he tekevät parhaansa, he ovat täällä seuraamassa ajatellen, että minä saan tässä tarpeellista merkittävää informaatiota, mutta ikävä kyllä, kaikukammio on syvä. Sieltä on vaikea päästä pois. On vaikea olla sille jossain kohtaa, että hei, se kalju partamies sanoi silloin joskus, että Sametti Orkidea on vitu idiootti. En tykännyt, kun se sanoi niin. Ja kyllä mä kuuntelin puoli tuntia sitä videota, minkä se oli julkaissut. Mutta en tykkää ja menen helpottamaan omaa tuskaani palaamalla Sametti Orkidean striimien ja videoiden pariin. Tämä on se, mitä tapahtuu hirveän laajasti, kun joku seuraa vain jotain, joka levittää valheellista tietoa. Ymmärretään, että keskiverto seuraajalla täällä on vaikea paikka. Pysyy kriittisenä, koska ne tykkää tästä. Vähän sama juttu, kun te pystytte olemaan silleen, että hei, omalla matematiikalla toi, mitä Olli sanoi, ei tuntunut järkeenkäyvältä. Mutta sitten mietitte, että vika on teissä, koska te ette vaan ymmärrä Ollin huippuälykästä matematiikkaa. Kun kysymyksessä oikeasti on vaan se, että mä olin vaan pitun tyhmä enkä osaa matematiikkaa.
te kykenette suodattamaan. Mä oon ylpeä teistä siinä mielessä, että te monesti pysytte, keskiverto seuraajaa paremmin kartalla siitä, että sanonko mä jotain tyhmää, ja mikä on tavoite myös. Mä en yritä tehdä teistä tyhmempi, toisin kuin samettiorkidea, yrittää tehdä omista seuraajistaan tyhmempi. Vähintäänkin niin kuin jäädyttää niiden kehityksen. Mutta niin kuin just se, että ymmärretään, että keskiverto seuraajan on vaikea pysyä kriittisenä. Vähän niin kuin, jos mun vaimo sanoo mulle, että mä en tiedä, mitähän se kusettaisi. Jotain semmoista, mistä mä olisin vaan silleen, että hei, tuo sale pitää paikkaansa. Mutta niin kuin mun silti olla, vaikeaa silti pysyä kriittisenä, kun mä tykkään jostain. Vika ei ole teissä täällä kommenttiosiossa, monissa teissä toki on, mutta niinku, jos joku vaan ei tiedä paremmasta, niin Sametti Orkidea on se, joka täällä harjoittaa sosiaalista väkivaltaa. Ja se on se, miksi me käydään tätä paskaa läpi. Että myös joku teistä voisi nähdä tämän ja olla silleen, että hei, se on totta, Sametti Orkidea ei sanonut mitään fiksua. Nyt... Me ei tätä skene-juttua nyt käydä läpi. Me vilkaistaan nyt parit kommentit ja sitten me koitetaan vielä katsoa sitä seuraavaa videoa. Toivon striimejä myös autismista. Itse olen joskus pohtinut, kuinka monella aseksuaalisuus on seurasta esimerkiksi hyväksikäytöstä tai muusta traumasta, koska omalla kohdalla se on varmasti yksi syy, toki autismi myös vaikuttaa asiaan. Mulla autismin yksi oire tai seuraus on spontaaniuden totaalinen puute, kun olen keskustellut monen ihmisen kanssa seksuaalisuudesta, niin useimmiten spontaanius on iso osa seksiä ja sitä varsinaista seksitapahtumaa, ja epäspontaania seksiä pidetään jotenkin huonompana. Jos sun kysymys on siis, että olenko aseksuaali, koska me ollaan hyväksikäytetty, niin et ole. Niin kuin minun käsitys on se, että vedetään vahva raja siihen, että jos sulla on seksin suhteen traumoja ja sä oot sen takia pidättyväinen, niin se ei ole aseksuaalisuutta. Silloin se on trauma. Se on traumaperäistä käytöstä, välttelykäytöstä. Ja niin kuin autismin yksi oire tai seuraus on totaalinen spontaaniuden puute. Seksin ei tarvi olla spontaani. En tiedä yhtäkään pariskuntaa, jotka olisi ollut yli 5 vuotta yhdessä, jolla seksi olisi järin spontaania. Seksin ei tarvi olla spontaani missään nimessä. Kuuttinen, mä suosittelen sua menemään mieluummin terapiaan kuin katsomaan Sametti Orkideaa. Ja niin kuin toivon, että sä seuraat myös jotain muuta kuin pelkkä Sametti Orkideaa. Liisteen striimi nörttiskeneen erityisyydestä. Kyllä romanttisella aseksuaalilla läheisyyttä, vaikka välttämättä seksiä. Nyt menee kyllä puurot vellit sekas tässä pahasti. Näin aseksuaalinen pakko lopettaa katsominen 20 minuutin kohdan, koska tässä faktat niin pielessä. Mä en aio käydä Annikan kommenttia läpi, joka todennäköisesti on vaan ja ainoastaan asiallinen. Hyvä pohdinta analyysi aiheesta. Järkyttävä, miten lasten pienet päät sekoitetaan ja heiltä riistetään lapsuus. Niin kuin tää on just tää mun esimerkki siitä, kun nämä ihmiset ei vaan tajuu. Ne ei vaan tajuu, että niin kuin, siinä ei ole mitään pahaa sanoa lapselle, että on ihan ok olla harrastamatta seksiä. Lasten päät sekoitetaan, kun niille sanotetaan, että jos ei tee mieli pillua, niin se on ihan ok. Lapsi parka! Okei. Kuinka monella aseksuaalilla tämä johtuu masennuslääkkeiden sivuvaikutuksesta? Niin, no, kuin moni on syönyt masennuslääkkeitä murrosien alkamisesta lähtien? Koska sehän on ainoa, millä me pystyttäisiin olemaan epävarmoja siitä, onko sun seksin suhteen haluttomuus peräisin masennuslääkkeestä. Tai niin kuin milloin me ei voida vaan tietää. Jos jollain on joskus tehnyt mieli seksiä, mutta sitten kun alkoi syömään masennuslääkkeitä, ei tee enää mieli, niin se ei ole aseksuaalisuutta. Se on masennuslääkkeen sivuvaikutus. Tai niin kun nämä ihmiset on kyvyttömiä ajattelemaan niiden omilla aivoilla. Ne kuulee tätä samaa paskaa monesta eri tuutista, ajattelee, että nämä on niitä rohkeita totuuden torvia. Vaikka niin ymmärtää, että Sametti Orkidean merkittävin argumentti on hymyillä ja katsoa kameraan. Se on niin oikeasti valtaosa sen argumenteista. Se ei ole mikään ihme, että se ei ikinä juttele kenenkään kanssa. Puhumattakaan, että tulisi tänne juttelemaan. Wow. Mene pelaamaan, Alisa, sateenkaari homopeliä. Hei hei. Jatketaan.
Oikein mahtavaa iltaa kaikille ja tervetuloa tämän iltaiseen striimiin. Kiitos. Tänään on aiheena aseksuaalisuuteen liittyvien teorioiden syvä pääty. Viime viikolla tosiaan me aloitettiin puhumaan tästä aseksuaalisuusaiheesta, mutta viime viikolla mä lähinnä keskityin juttelemaan siitä, että mitä se itse aseksuaalisuus oikeastaan on. Mutta... Ja sä et kertonut sitä oikeasti missään kohtaa. Sun statementti oli, että teet aseksuaalit ei harrastaakin seksiä. Se oli sun niin kuin merkittävin kuvaus aseksuaalisuudelle. Siihen aseksuaalisuuteen liittyy tässä sateenkaariskenessä myös ihan älyttömän paljon kaikkea muuta teoretisointia. Jotenka tänään mennään sitten siihen, että kaikkea hullu. Vili Antero Jousi sanoo, se on okei, että ministeri ehdottelee alaikäiselle vaikka mitä, mutta se on sos, jos niille sanoo, että seksiä ei tarvitse harrastaa, jos ei tahdo. No tuo sostumus tuntuu olevan oikealla välillä vaikeaa. Niin, ja niin kuin tämä kertoo se, että aseksuaalisuutta aletaan demonisoida. Aseksuaalisuuteen liittyvää sivistyskoulutusta demonisoidaan, kuvastaa nimenomaan sitä, että miten vitun rikki näiden ihmisten päät on. Mä voin ymmärtää argumentin tasolla. Homoutta täytyy vastustaa, koska muuten meille ei kohta enää synny lapsia. Kaikki on kohta homoja. Mä voin ymmärtää, transsukupuolisuutta pitää vastustaa, koska kohta meillä ei enää synny lapsia. Ok. Aseksuaalisuus. Täytyy vastustaa aseksuaalisuutta, koska lapsille opetetaan, että seksiä on ok olla harrastamatta tai haluamatta. Samaan aikaan, kun puhutaan, että lapsille kasvurauha, tuputetaan tätä woke-ideologiaa, lapsen pitää olla homo ja lapsen pitää olla transsukupuolinen. Sitten kun opetetaan, että hei, lapsen ei tarvi haluta seksiä, sille ei tarvitse tehdä mieli, niin sekin on yhtä paha juttu. Tämä on niin kuin mikä paljastaa hyvin selvästi sen, että miten tämä porukka on rikki. Ja ne ei vaan niin kuin kykene sanomaan mitään hyvää omasta vastapuolesta. Ja ymmärretään kanssa, että toi mitä mä äsken, kun mä sanoin, että voin ymmärtää niin kuin argumentin tasolla homo ja transvastaisuuden, ymmärretään, että argumentin tasolla voin ymmärtää sen, ei sillä pohjalla, että se olisi oikeasti millään tapaa kantava argumentti. Mutta niin kuin aseksuaalisuuden vastustaminen, sitä on tosi, tosi, tosi vaikea perustella millään kantavalla argumentilla, etenkin jos aletaan puhua siitä, että lapsille ei pitäisi opettaa. Kun sama porukka sanoo, että pitäisi antaa lasten kasvaa rauhassa. Niin kuin ymmärretään kanssa, oikeistokonservatiivit on niitä, jotka rastaa seksiä. Ja sitten kun meillä on woke-hömppääjät on opettamassa samaa, niin sitten sekin on huono juttu. Luossa. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin pari ilmoitusasiaa. Ensimmäinen niistä on se, että uusi tietokone on täällä. Ei vittu kiinnosta yhtään. Sametti jääty. Miksi Sametti jääty? Eikö Sametti voisi nyt toimia? Sametti ei tykännyt, kun mä yritin vähän kelata. Sametti haluaisi tosi kovasti esitellä ton sen telkkarin. Koitetaan mennä ihan uudestaan hommiin. Mikähän nyt tuli? Anteeksi, mitä just tapahtui? Pilkkoo ihmisen sellaiset viehättymisen tunteet tällaisiin osiin. Ja se menee sitten tietenkin tosi villiksi, kun tässä skenessä ihmiset alkaa oikeasti omaksumaan näitä suuntautumisia, koska heillä tosiaan voi olla kaikki nämä suuntautumisen alakategoriat jotakin muuta kuin mitä ne muut on. Eli nämä kaikki suuntautumiset voi olla eri. Ja jos täällä on ihmisiä, jotka on sotkeutuneet tähän teoriaan joskus, niin kertokaa. Please kommentoikaa, varsinkin siellä afterpartissa, kun me mennään syvemmin tähän asiaan, niin mua kiinnostaisi, että onko täällä joku, joka on kompastunut tähän teoriaan joskus. Katon tänne kommentteihin tosi nopeasti tässä kohdassa. Jengiä nyt puhumaan noista nörttitapahtumista täällä. Romaaneja syrjitään Olli KADM heti. Mitä vittu?
Tiedätkö, mikä on sairasta? Queer-platoninen suhde on sama asia kuin ystävyys. Eli tässä ei saa hyviä kavereitakaan enää kenenkäänkaan olla ilman, että on osa pridea. Kyllä. Ja kun se kysyisi kultin uhreja tuonne, niin kun mä ihan tosissaan haluaisin tietää, että mitä afterparteilla tapahtuu. Koska sitten aina puhutaan, niin kuin joko siellä uhrataan neitsyitä tai sitten siellä masturboidaan yhdessä. Mun on vaikea uskoa, että siellä olisi mitään muuta. Kato DM. Mistä on kysymys? Mutta joo, eli tosiaan nykyn on kysymys viehättymättömyyden spektristä, niin kun äsken mä mainitsin, että tämmöisiä viehättymisen kategorioita tai viehättymisen suuntautumisia on useita, niin tässä A-spektrissä eli viehättymättömyyden spektrissä on kysymys sellaisista suuntautumisista, joissa sitä viehättymistä puuttuu. Eli tämä on niinku kokonaan oma semmoinen suuntautumisten alakategoria, jonka alle kuuluu lisää alakategorioita ja tällaista, että jos katsoit mun aikaisemman striimin, missä me käytiin läpi sit sellaisia identiteettejä, joissa taas sitä viehättymistä on, niin se on niinku. Okei, joku kommentoi, mulle laitettiin DM:iin, mä ihan teen tällaisen jutun, mä en tiedä nyt mikä tää juttu on, mutta mä näytän tän silti. Vaikuttaa sinänsä irralliselta jutulta, mutta aina kuka nyt ei irrallisuudesta nauttisi. Romanien syrjintää. Mä oon tehnyt pyhän lupauksen, että jos tulee ilmiantamaan romanien syrjintää, niin mä puhun siitä aina. Joten puhutaan nyt sitten tässäkin. Mä en vielä ole ihan varma, mikä tää on. DJ Janika 0395. Älkää olko tämän henkilön kaveri. Tällainen tyyppi ei tarvi mitään kavereita, kun hän on niin sairas, että huutelee ja haukkuu tosi törkellä tavalla ihan ventovierasta. Hän on nimitellyt koko viikon pedofiiliksi ja rasistiksi. Tämä tarvii suljetun laitoshoidon. Toivottavasti joutuukin laitokseen, mistä ei liikuta mihinkään ilman valvontaa. Vitun romanilainen, romanilaiset kuuluu ihan jonnekin muualle, mutta ei todellakaan tänne Suomeen. Kyllä, tämä on romanien syrjintää. Mä nyt en osaa sen syvempää analyysiä antaa näillä tiedoilla. Eri spekti kuin mitä tämä niinku viehättymättömyyden spekti on. Okay. Moi, tulin takaisin. Kävin siellä päivystyksessä, sain vastaukseksi, ota buranaa, tuu takaisin huomenna. Kai sä vedit niitä turpaan kaikki. Joo. Mutta aloitetaan tosiaan ensimmäisestä alakategoriasta, joka on siis tosiaan aseksuaalisuus. Ja aseksuaalisuus on siis. Tuntuu hullulta ajatella, että ne sanoo buranaa. Sen sijaan, että ne olis antanut sulle vaikka parit kolmiolääkkeet mukaan. Silleen niin kuin kuitenkin, jos huomiseen asti täytyy selvitä, niin vois kuitella, että ne olis valmiita douppaamaan pikkusen. Meinkö takas vetää turpaa? Et sä voi nyt mennä. Silloin sä olisit puolustautunut henkiseltä väkivallalta, nyt sä oot sinä, joka olisi väkivaltainen, joten ei. Aalisen viehättymisen puutetta. Ja mistäs mun pitäisi aloittaa pieni hetki? Hyvä, Sametti Orkidea, organisoitu. Itse asiassa menen tonne A-spektriin, hetkinen, että tää nyt lataa itsensä. Okei, peruutetaan pikkasen, mä näytän teille, kun tosiaan tämä on skene. Kaikille asioille on aina lippu. Niin tässä on sen A-spektrin yläkategorian lippu. Kyllä. Ihmisryhmät tykkää symboloida ihmisryhmään kuulumista symboleilla. Se on totta. Ja sitten tosiaan tämän A-spektrin. Niin kuin suomalaisilla on lippu kanssa. Me tykätään siitä, koska me ollaan suomalaisia. Alle kuuluu sitten se seksuaalittomuuden spektri, romantittomuuden spektri, sensuellittomuuden spektri ja niin päin pois, platonittomuuden spektri, niin niille kaikille on omat liput. Eli ihan ensimmäiseksi tässä on tosiaan seksuaalittomuuden spektri, eli aseksuaalinen spektri, sitten on romantittomuuden spektri, eli aromanttinen spektri, ja niille on molemmille oma lippu. Ja näiden spektrien alla on sitten vielä. Niin kuin ymmärretään nyt, että tässä me tullaan jälleen kerran siihen, että mä voisin, jos mä kävisin kaikkea tätä läpi, mä todennäköisesti naureskelisin, olisin silleen lol. Aseksuaalisuuden spektrum, aromantic spektrum ja niiden alalajit. Mä saattaisin olla varmaan silleen hauska. Mutta niin kuin Sametti Orkidea puhuu tästä jälleen kerran. Niin kuin tämä olisi moraalipaniikille aiheellinen juttu.
Tiedättekö te? Vähän samalla tavalla kuin on ihmisryhmä. Ja ne on silleen, meitä symboloi joku juttu, kuten vaikka TPS symboloi Tepsin logo. Mustat pelivaatteet. Jokereita symboloi jokerin kuva. Ja ties minkä väriset vaatteet. HIFKi. Ilves. Ja sitten niinku sit mennään Mestikseenkin. Ja sitten mennään niinku johonkin junnuporukoihin. Kaikilla omilla pikkuporukoillaan omat symbolit. Tai ero sit millään tapaa. Lisää identiteettejä. Ja tota, niihin mennään tosi nopeasti tässä varsinaisessa striimissä. Ja afterpartissa mennään sitten enemmän. Et niinku vaikka mä saattaisin niinku periaatteen tasolla vähän naureskella, niin mä kans ymmärrän, että tossa ei ole mitään poikkeuksellista, mitään epänormaalia, eikä mitään haitallista myöskään. Se, että sä alat sä esität, että on joku vika siinä, että on symboli jollekin ihmisryhmälle. Suomenruotsalaisillekin on symboleja. Sen yläkategorian, eli A-spektrin oma lippu. Sitten hypätään tosiaan. Joku sanoi, että miten tuosta lipusta tulee mieleen Naton lippu värikkään. Niin kuin jos tämä on kokonaan, koko tunti on tätä samaa, niin me ei katsota tätä. Et jos tämä on vaan sieltä, että se vaan naureskelee lipuille ja ihmettelee, kun on lippuja olemassa, niin tietysti me ei tuhlata meidän aikaa siihen. Mut niin kuin... Eli aseksuaalisuuden spekti, mikä tarkoittaa sen seksuaalisen halun puutetta, tai siis seksuaalisen viehtymyksen puutetta. Ja vilkaistaan setan materiaaleja tässä kohdassa. Eli setan sivuilla on... Ymmärretään jälleen kerran, että tämä on 1.5 nopeudella. Tämmöinen aseksuaalisuussivu. Tämä löytyy ihan kun menee setan sivuille ja menee sieltä valikkoon seksuaalinen suuntaan. Ai niin jaa. Aseksuaalisuus. Niin setan sivulla kirjoitetaan, että aseksuaali henkilö kokee tavallisesti hyvin vähän tai ei lainkaan seksuaalista vetovoimaa toisia henkilöitä kohtaan. Aseksuaalisuus on seksuaalinen suuntautuminen. Ja aseksuaalisuus on kattotermi, jonka kirjoon kuuluvat myös esimerkiksi demiseksuaalisuus, harmaa aseksuaalisuus, apotismi. Me luettiin nämä jo. Seksuaalisuus ja autoseksuaalisuus. Mennään eteenpäin. On henkilö, joka voi fantasioida jostain seksuaalisesta, mutta sitten hän ei haluakaan tehdä IRL mitään seksuaalista. Ja täällä viime kertaisessa striimissä oli semmoinen tyyppi, joka koki, että hän, tai joka oli aikaisemmin ajatellut olevansa aivoseksuaali. Ja hän selitti siitä, että miten se koko se niin kuin seksuaalisuuteen liittyvät asiat jäi hänellä sillä fantasioinnin tasolle. Niin tämä on se syy, että minkä takia hän koki, että hän kuuluu tälle aseksuaalisuuden kirjolle. Ymmärretään niin kuin oikeasti niin kuin jatkuvasti anekdootti anekdootin perään. Mulla ei ole mitään haju enää, mistä se puhuu, koska mä skippasin, mutta niin kuin se ei puhu mistään muusta kuin anekdooteista koko ajan. Mutta sitten tähän aseksuaalisuuden kirjolle kuuluu myös tällaisia oikeasti tosi outoja identiteettiä. Yksi on sellainen kuin Ace Fog. Ace Fog on sellainen seksuaalinen suuntautuminen, jossa henkilö tietää olevansa aseksuaali, mutta hänelle on epäselvää, että johtuuko se hänen seksuaalisen halun puute siitä, että hän on neurokirjolla. Niin, tämä on nyt kokonaan oma suuntautuminen sitten täällä, ja sille on oma lippu. Se on toi sininen tuossa, eli Ace Fog. Voisi kuvitella, että Samet Jorkin olisi tästä vaan iloinen. Ottaa huomioon, että koko viimeisen videon kantava pointti oli se, että aseksuaalit on salee autisteja. Ja nyt kun täällä on silleen, että yksi aseksuaalisuuden kirjo jossain vitun ihme alakulttuurissa on, että me ollaan aseksuaaleja, jotka ollaan, mietitään, että ollaanko me aseksuaaleja oikeasti, koska me ollaan nepsyjä. Niin voisi kuvitella, että sä olisit vaan iloinen siitä. Mut ei, sekin on nyt joku ongelma. Sitten on sellainen kuin Ace Jump. Henkilö, joka normaalisti kokee seksuaalista vetovoimaa, ja tässä käytetään sellaista sanaa kuin alloseksuaali, koska näiden teoriassa alloseksuaalisuus on sitä, että sulla on niin kuin ns. Normaali seksuaalisuus, seksuaalinen halu, eli henkilö, joka on alloseksuaali, niin ei ole sillä aseksuaalisuuden kirjolla, whatever that means, niin tosiaan henkilö, joka normaalisti on tämmöinen alloseksuaali, mutta välillä hänellä on yksittäisiä ja voimakkaita aseksuaalisuuden kausia, niin tämä on kokonaan oma seksuaalinen suuntautuminen, jonka nimi on Ace Jump. Ja silläkin on oma lippu.
Sille lienee syynsä, minkä takia Seta ei ole lainannut tätä kaikkea. Mä väittäisin, että sille on syynsä, minkä takia jäbä käy kaivaa näitä jostain Wikipedia-artikkelissa, niin kuin Wikipedia-artikkeleita, joita on ihan mille tahansa aiheelle. Mä niin kuin, just tää niin kuin, tää on niin kuin niin ilmiselvää tällaista alakulttuurin niin kuin turhan päivästä kommentointia. Tää on jotain semmoista, niin kuin mikä ei vaikuta yhtään kehenkään, yhtään millään tapaa. Yhteiskuntakulttuuriin tälle ei ole mitään merkitystä, vaikka kaikki nämä olisi tosi kummallisia, mitä ne niin kuin varmaan onkin. Näiden läpikäyminen on turhaa. Tämä on tietysti vähän sama juttu kuin Kotkamies kävi läpi snappiorukamaa, ja mä sanoin, että tämä on väärä tapa käydä läpi, koska niin kuin tämä ei tästä ole hyötyä, tästä on vaan haittaa. Vaikka minä olen ihminen, joka käy itse snappioruja läpi, sen takia mä kritisoin ihmistä, joka käy niitä haitallisella tavalla läpi. Mä kritisoisin, vaikka mä en itse tekisi. Mä käyn kulttuurijuttuja itse käyn jatkuvasti läpi, mutta niin kuin mä en käy kaikkea läpi, koska kaiken läpikäymisessä ei ole mitään pointtia, josta jutusta vaan haittaa. Mulla esimerkiksi ei ole tarvetta lähteä käymään erikseen läpi jotain ihmeellisiä, kyseenalaisia aseksuaalisuuteen liittyviä alakulttuureja ja kategorioita läpi, koska niillä ei ole mitään merkitystä oikeasti. Ja tosiasiassa se halventaa meidän keskustelua aseksuaalisuuden ympärillä. Aseksuaalisuus, joka ihan sama mitä mieltä siitä on, on todellinen ilmiö. Meillä on ihmisiä, jotka on 100% aseksuaaleja semmoisella tavalla, joka saa heidät poikkeamaan siitä normista, jonka mukaan me eletään, jonka mukaan me käsitellään meidän yhteiskuntaa. Näillä jutuilla ei ole merkitystä, näiden läpikäyminen tämmöisellä intensiteetillä vaan ja ainoastaan halventaa aseksuaalisuutta, ja tämä on jotain, mikä nimenomaan syventää niitä syrjiviä ennakkokäsityksiä aseksuaaleista myös. Mä uskallan väittää, että suuri valtaosa aseksuaaleista ei ole kärryillä siitä, että mitä kaikkea täältä löytyy, koska niitä ei kiinnosta, niin kuin ketään muutakaan ei kiinnosta. Oh. Ja mitä näille on nyt yhteistä, niin kyllä tämmöiset tuntemukset selittää joku ihan muu asia kuin, että sulla on joku tämmöinen erikoinen seksuaalinen suuntautuminen. Nämä kuulostaa ennemmin sosiaalisilta kysymyksiltä, kun libidoa on, mutta ihmisten kanssa ei saa itseään innostumaan. Sosiaalista rajoittuneisuutta ja ja tietenkin normaalia vaihtelevaisuutta. Juu, kyllä. Nämä on tämmöistä tosi kummallista. Tarviiks mun sanoa sitä, mikä on ilmiselvää? Sitä, että aseksuaalisuuden kirjoon kuuluu hyvin paljon sosiaalisia käsitteitä, kuten romanttisuus, joka ei ole seksuaalisuuden ilmentymä. Sen takia siellä puhutaan aseksuaaleista ja aromantikoista, aromanttisista, aromanttinen. Kaikki, mitä tulee seksuaalisuuteen meidän käsiteltävänä, liittyy sosiaaliseen kontekstiin aina. Aina. Ei ole olemassa seksiä, johon ei kuuluisi sosiaalista kontekstia. Ei ole olemassa seksuaalisuutta, jolla ei olisi aina sosiaalista kontekstia. Sametti näyttää ihan Tytti Tuppuraiselta, Olli. Huomaatko? Mulla ei mitään hajua, mitä Tytti Tuppurainen näyttää, joten en osaa sanoa. Ylianalysointia. Niin kuin joku täällä toteekin, että tämä on niin kuin ylianalysointia. Niin kuin... Tämä alkaa kuulostaa vähän tämmöiseltä pakkomielteiseltä tämmöiseltä pyörittelyltä. Kyllä, joillain ihmisillä on suuri tarve määritellä itsensä. Se on totta. Mikä on niin kuin tosi oikeastaan niin kuin peruspiirre tässä koko sateenkaariskenessä. Tämä on tämmöistä pakkomielteistä ylianalysointia. Mennään katsomaan Sametti Orkidea. Pakkomielteinen itsensä määrittely. Miten Sametti Orkidea kuvailee itsensä kaikille muille?
Olen 87 syntynyt lesbonainen, joka aikaisemmin piti itseään transmiehenä. Kävin läpi lääketieteelliset ja juridiset transhoidot naisesta mieheksi, detransitioidun eli palasin elämään naisena. Tällä kanavalla jaan kokemuksiani, ajatuksiani ja havaintojani. Ajattelussani on konservatiivinen pohjavire ja suhtaudun nykyiseen LGBT-liikkeeseen hyvin kriittisesti. En pidä intersektionaalisesta feminismistä. Onko Sametti Orkida oikea ihminen sanomaan, että näillä on pakkomielteinen tapa määritellä itseään? Ymmärretään, että tässä on enemmän määrittelyä, itsemäärittelyä, kuin keskiverto aseksuaalin aseksuaalitittelissä. Niin kuin paljon enemmän. Sametti Orkidea on aivan täysin riippuvainen siitä, että mikä on hänen sosiaalinen määritelmänsä. Niin kuin, tämä saattaa tuntua pikkumaiselta, mutta ihan oikeasti tämä on validi. Keskiverto sisällön tuottaja ei anna itsestään näin laajaa kuvausta omasta itsestään. Niin kuin laajaa ja niin kuin kategorisoitua kuvausta itsestään. Mullakin lukee, että mä oon vasemmistolainen kulttuurikriitikko ja kirjailija. Tää on, niin kuin, jos me puhutaan siitä, että on pakkomielteinen tarve kategorisoida itsensä, niin täällä on paitsi syntymävuosi, lesbous, detransitioituminen transmiehestä, konservatismi, LGBT-kriittisyys, anti-intersektionaalinen feminismi. Niin kuin ymmärretään ihan oikeasti, että tämmöinen määrä itsemäärittelyä sosiaalisessa mediassa on epänormaalia. Ja se on kaikki yhdessä infopläjäyksessä, kuka minä olen. Ja niin kuin sitten voidaan käydä keskustelu, minkä takia Sametti Orkida määrittelee itsensä näin tiukasti, ja todennäköisesti sen takia, koska hänen identiteetti on hänelle merkittävä kauppatavara. Hän on julkinen ihminen, joka puhuu julkisesti. Se on kauppatavara. Me voidaan ymmärtää se. Aivan yhtä lailla kuin ihminen, joka määrittelee oman seksuaalisen suuntautumisensa ja oman seksuaalisuutensa. Se on todennäköisesti hänelle jollain tapaa aika merkittävä, sen takia hän sitä myös tekee. Tai oikeasti on niin vaarallista ja pelottavaa. Yleensä kun sä kysyt joltain, minkä takia sä määrittelet itseäsi tälleen, niin se vastaa ja kertoo miksi. Hypätään eteenpäin. Tapahtuuko tämä mitään merkittävää? Tämmöisiä ihme juttuja. Niin johtui siitä, että mulla oli tosi pahoja emotionaalisia ongelmia. Ja se oirehti mun elämässä tosi monella eri tavalla. Te kaikki tiedätte, että yksi mun oire on tämä mun sukupuoli-identiteettisekoilu. Myös se on seurausta siitä, että mun emotionaalinen elämä oli tosi vahvasti sekaisin. Se oireili myös sillä, että musta tuntuu, että mun niinku seksuaalinen romanttinen suuntautuminen. Okei, ja mä menen taas siihen, että kerron, minkä takia tässä asiassa on ongelmia, ja sitten se käyttää itseä esimerkkinä jälleen kerran. Me ollaan käyty jo onneksi läpi se, minkä takia se on validi, joten mä voin vaan skippaa tämän ulinan siitä, kun minun elämä on niin raskasta. Tarkoittaa sun sitä, että minkälaista, tai mihin sukupuoleen sä koet romanttista vetovoimaa. Ja nyt kun tosiaan tämän aiheena on... Sä et koe romanttista vetovoimaa. Sulla on romanttista vetovoimaa. Sulla ei olla toisella ihmisellä teidän välillä romanttista vetovoimaa. Sä koet romanttista vetoa. Aspekti. Nyt tämä alkaa olla niin pikkumaista, että mä ihan tosissaan... Mutta ymmärretään, niin kuin seura tekee kaltaisekseen. Musta tulee pikkumainen sen takia, koska mua vituttaa tämmöinen ihme nillittäminen maailman pienimmistä marginaalisista asioista. Niin kuin se vaan jatkaa. Eli viehättymättömyyden spektri, niin aromanttiset suuntautumiset on siis sellaisia romanttisia suuntautumisia, joissa ei ole sitä romanttista vetovoimaa. Että sitten jos me hypätään sitten niin vielä syvemmälle kaninkoloa ja ruvetaan sitten käymään läpi sellaisia suuntautumisia. Että niin mun pikkumaisuus on aivan täysin perusteltua tässä kohtaa. Mä oon kuluttanut tähän 2,5 tuntia nyt. Materiaaleissa. Tarvitsin 2 laitetta, että voi lukea 2 ruutua yhtä aikaa. Tänne. Suosittelen. He alkaa rakentaa semmoista emotionaalista tunnesidettä, niin silloin se heidän se vetovoiman kokemus katoaa. Eli he lakkaa olemasta kiinnostuneita siitä ihmisestä sitten, kun tulee se emotionaalinen vetovoima siellä. Tai niin kuin loppuun sanat sillä, että minkälaisessa universumissa ihmisen pitää elää, että tästä saadaan jonkinlainen sateenkaari-identiteetti aikaiseksi. Kun tämähän on ihan...
Hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Mikä on pakko määritellä? Se on hyvä kysymys. On myös hyvä kysymys, että minkä takia vasenkätisiä ollaan pidetty joskus huonompina ihmisinä. Tai minkä takia punatukkaisia naisia ollaan poltettu roviolla. Tai minkä takia homoilta ollaan lyöty päitä irti. Tai minkä takia sukupuolivähemmistö ollaan kastroitu. Se on hyvä kysymys. Mikä pakkomielle on määrittelyyn? No, se vaikuttaa olevan jotain, mikä niin kuin yleisesti meidän kulttuurissa on aika tyypillistä. Ja silloin kun me puhutaan itsemäärittelystä, se on määrittelyn vähiten haitallinen muoto. Ja se on ainoa, mistä nämä ihmiset valittaa, itsemäärittely. Ja sitten kun me puhutaan oikeasti haitallisesta määrittelystä, haitallisesta erottelusta, kulttuurisesta segregaatiosta, niin siinä ei nähdä mitään ongelmaa, vaikka se aiheuttaa todellisia haittoja. Sitten kun joku on silleen, mä oon aromanttinen demiseksuaali, joka myös on vähän autoseksuaali ja apokalypsiseksuaali, vai mikä se yksi olikaan, ei varmaan apokalypsi, mä tajusin just, että ei sale se. Niin sitten me ollaan sille, toi on aivan kamalaa ja järkyttävää. Kun käytännön tasolla se on sama juttu, kun mä sanon, että mä olen parrakas sinisilmäinen mies, joka on myös kallio. Se ei ero siitä millään tapaa, ja se ei satuta ketään yhtään sen enempää. Kuvailen vaan piirteitä, joita minussa esiintyy. Niin jos mä päättäisin identifioida itseni, määritellä itseni kalliuden, parrakkuuden ja sinisilmäisyyden pohjalta, niin se olisi aivan täysin sama asia kuin mistä tässä puhutaan. Joku voisi sanoa, että eikö tuo aika turhaa, ja mä vastaisin, että kyllä, aivan yhtä lailla kuin on aivan täysin turhaa määritellä, onko joku homo tai hetero. Mutta me ei olla vielä siellä asti, että niin voisi sanoa, ilman että ihmiset on silleen, mutta tuohon kuulostaa nyt aivan järkyttävältä, eihän homo ja hetero ole sama asia, vaikka niin kuin on. On. Ja yhtä lailla kuin demiseksuaali ja alloseksuaali on myös ihan sama asia. Ne on vaan ihmisiä, joilla on omat piirteet ja omat tarpeet. Ja ne elelee niiden mukaan. Vähän niin kuin homo ja hetero. Me ei olla vielä siellä asti, joten sitä ei voi vielä sanoa silleen, että se otettaisiin tosissaan. Niin kuin tämä, mistä tässä nyt valitetaan ja pelotellaan, ei ole niin kuin millään tapaa pelottavaa. Tästä on niin kuin tosi vaikea, kenenkään on tosi vaikea repiä tästä mitään pelottavaa. Jotain tyhmää ehkä, mutta niin kuin Sametti Orkida ei myöskään ole se ollut varaa siihen. Mä voin kritisoida tätä aihetta ja sanoa, että tämä on vitun tyhmä aihe. Mutta niin kuin mäkin ymmärrän, että mulla ei ole mitään erityistä tarvetta sille. Tällä tulee ostaa kahvia, jotta jaksaa puskea sateenkaarihömppää. Kiitos. Minä ostan kahvia tällä. Ensi kuun kahvit maksettu. Tuleeko täällä enää yhtään mitään? Mä ymmärrän, minkä takia tämä video ei halua. Niin kuin, minkä takia minun läppäri kautta... Sailla, halailla. Tai niin kuin muulla tavoin sillain, niin kuin fyysisesti... Ymmärrän, minkä takia läppäri ei halua pyörittää tätä videoa. Kosketella sitä toista ihmistä. Mutta se ei ole seksuaalista, vaan se on sensuaalista. Niin kyllä, tässä tullaan kielellisiin hienouksiin ja määritelmällisyyteen, tarkkuuteen, että kui paljon sä haluat tarkasti määritellä, niin ihan kui tarkaksi haluaa mennä, sitten ei ole ikinä kenellekään mitään haittaa. Tällä on jälleen identiteettiä miljoona, ja näille on oma. Ihan oikeasti. Sametti Orkidea, oot sä... Nyt ihan rehellisesti, Sametti Orkidea. Oot sä masentunut tai jotain? Niin kuin, lähinnä mä tarkoitan niin kuin silleen, että ainoastaan masentuneella ihmisellä, joka ei nouse ikinä sängystä muuten kuin välillä vessaan, on aikaa lukea tällaista. Ja sit alkaa ihmetellä niitä. Mistä minä tiedän? No mä tiedän sen siitä, että silloin kun mä oon masentunut, niin tää on just sama vitun kaninkolo, minne mä aina päädyn. Miljoona Wikipedia-artikkeli jostain alakulttuuriin liittyvästä ilmiöstä. Se on ainoa hetki, kun mulla on aikaa lukea tällä tavalla Wikipediaa ja ihmetellä asioita. Ootko sä, Sametti Orkidea, masentunut?
sit kuitenkin. En ole enää, minun libidoni on korkea. Onko se oikeasti? Tulee semmoinen fiilis, että sateenkaariorvokki, sametti orkidea, teki tämän, koska silloin cope siitä, että sille ei oikeasti meli pilluun. Ja se vähän ahistaa sitä. Astrologian kulttuurihistoriaa. Miten meikkaan, kun en jaksa meikata? Mulla vähän tulee semmoinen, mä haluaisin katsoa tämän ja arvostella tämän, mutta se on liian pikkumaista. Mä voin tehdä sille ihmiselle, jota mä en ole just haukkunut kahta ja puolta tuntia putkeen. Koska jos mä menen nyt tänne ja kritisoin sen tapaa meikata, niin niistä ihmiset sanoo, että sä vaan haluat haukkua sitä. Joten mä en voi käydä sitä läpi. Harmi. Kävin anti-gender-paneelissa. Mitä anti-gender? Vittu, mä haluaisin nähdä jonkun anti-gender-paneelin. Please, olisiko tää linkki johonkin hyvä video? Me ei katota tätä, älkää huoliko. Mä haluaisin vaan nähdä videon. Anti-gender-paneeli. Tää jäbä linkkaa niin vitusti sen omia videoita. Niinku tää on jotain, mitä mä en ikinä tekis. Just sen takia, koska mä haluan pysyä vastuullisena siitä, että mä en halua, että minun tilaajat ja minun seuraajat katsoo ainoastaan mun sisältöä. Koska sit tapahtuu se, mitä täällä kommenttikentässä aina tapahtuu. Niinku mä en ihan tosissaan, mulla niinku hyvällä omatunnolla mä en pystyisi linkkaamaan mun omia juttuja näin paljon. Me ollaan kanssa kuultu Sametti Orkidea silloin me tehtiin Sametti Orkidea syväsukellus, niin se luetteli videoita, mitä nyt täytyy mennä katsomaan tähän aiheeseen liittyen. Sitten silloin oli tyyli joku 7 video, jotka kaikki oli vähintään 40 minuuttia pitkiä. Mä en ikinä tekisi sellaista. Niin vastuutonta. Mutta mä haluaisin vaan sen... Itäli ilmeisesti, sad, well, that's some shit. Pitäisi mennä ulkouluttaa koiriin, mutta ahdistaus tulee muita koiria vastaan. Sitten jos toinen alkaa haukkaa, toinen lyö liinat kiinni ja seison vaan silleen ja koitan tehdä jotain, että päästään liikkeelle. Niin, mutta Nanna, oot sä varma, että et sua ahdistaa, että et sä olis kuitenkin sit vaan aseksuaali? Ja kaikki luulee, että en osaa kouluttaa koiria, mut kun ei noi ees oo mun koiri, niin ne tottele mua. Okei. Okay. Nyt kuulostaa sosiaaliselta ahdistukselta. Nyt kuulostaa välttelykäyttäytymiseltä. Mene viemään ne pitun koirat tulos. Jos joku ajattelee, että paska Nanna, ei se osaa edes koiria hoitaa tai kouluttaa, niin sit sä voit olla silleen, se ajattelee noin vaan, koska se ei tunne minua. Olisiko meillä vielä jotain, mitä pitäisi jaksaa puskea? Lesbo kertoo, miksi Pride on täysin hanurista. Miten Sametti Orkideal voi mennä asioiden kertomiseen? Semmoinen asia, mistä se puhuu aina, ja sillä menee siitä kertomiseen melkein 1,5 tuntia. Miten se on mahdollista? Ihmiset tykkää sheimaa mua siitä, että Olli, sun videot kestää niin pitkään, mutta se johtuu siitä, että me käydään monen tunnin mittaisia videoita läpi. Ei siitä, että mulla on vaikeuksia selittää asioita, vaan sitä, että mä kritisoin muitten juttuja. Aha. Linkaako sulle SNL Free Palestine Dropin? Se oli hauska. Linkkaa vaan, mutta ei me sitä nyt katsota. Boksissa linkit omiin videoihin lähteet, Reddit. Olisipa tuo edes liiottelua. Aha. Oi vai. Teettekö mitä Olli tekee huomenna? Ollilla on huomenna dramaturgian toiseksi viimeinen luento ennen tenttiä. Mutta mitä on dramaturgia? Niinpä, kannattaa varmaan googlaa vitun pellet.